Älikäs, hei kaikille! Mua vähän tutisuttaa nyt. Tämä on mun ensimmäinen kerta, kun mä ikinä striimaan suomeksi. Kattelin tässä OBS-palkkeja. Okei, mulla on myös kriipit silmät, by the way. Kattelin OBS-palkkeja, ilmeisesti mikki toimii. Hei kaikille! Älikäs! Tarkoitukseni olisi aloittaa Journey-striimi tässä ihan kohta. Kiitos kaikki niistä followeista, tervetuloa! Elikkä jos ette tunne mun kanavaani, niin mä oon Tua, mä striimaan Final Fantasy 14, se on mun pääpeli. Yleensä pelaan muita MMO-pelejä myöskin, mut sit pelaan tosi Journey-tyyppisiä, hyvin tarinavetosia, estetiikkavetosia, seikkailu- ja fiilistelypelejä. Kerta se on ensimmäinenkin, hei kaikki! Tää on nyt silleen jännä, mä yritän kattoo niinku kahta chattia. Au! Joku laimas. Mulla on mun oman... Joo, nyt jengi rupee soittaa. Mulla on mun oma botti päällä mun omassa chatissa ja mun kaikki kaverit päivää on siellä. Ne on perseilleen mun omassa chatissa, niin mulla tää siis kanava hostattuna mun omalla kadulla. Ja mulla oli just oma kommenttitunnin pikkuinen striimi tossa aiemmin, niin ne on nyt siellä perseilleen. Hey friends! If you abuse the sound effects, I'll have to turn them off. Joo, mulla on ääniefektejä, niin saattaa vähän trollaa noilla. Täällä olisi joku rafli päällä kai. Kerto se ensimmäinenkin. Okei, elikäs. Olisi aloitus varmaan aloittaakin. Ajatus aloittaa tää kautta. Mä oon ihan superhermona, koska mä en ole koskaan tehnyt. Mä en ole ikinä striimannut millekään muulle kuin mun omalle kanavalle. Mä tein tästä tietä samalla, koska tuli vähän kiire. Mä vaihdun tosiaan silleen lennosta niin omasta striimistäni pleikkariin ja piti vaihtaa kaikki profiilit, mutta toivon, että kaikki toimii. Mä luen mun teon kohta valmis, se yleensä auttaa hermoihin. Mutta joo, me varmaan aloitellaan tässä kohta. Elikäs, okei, peli taisi olla kunnossa. Mä pistän ton pienemmän näkymän päälle. Mä vaan vaihdan täällä vähän ikkunoita sille, että mä oikeesti näen, mitä mä oon tekemässä. Kyllä tää hyvin menee. Mun täytyy vielä pari ikkunaa sille säätää, että mä suunnilleen näen OBS:n ja kaksi chattia samaan aikaan. Tästä tulee aika jännää. Amarekki päälle. Always on top. Okei! Okay. Okei, nyt mentiin. Let's journey. Tuolla on New Journey-nappi tuolla pohjassa. Hevospuolu suomea. Joo, mä en oo siis tosiaan ikinä striimannut suomeksi. Tää on aika jännä. Mä oon striimannut no, 2 vuotta tulee täyteen tossa kesällä. Mut en oo koskaan striimannut muuten kuin englanniksi. Ja mun yhteisö itsessään on suunnilleen pelkästään englanniksi. Niin, tää on aika jännää. mun yhteisö tuolla omassa chatissa on silleen something something suomi perkele. Ne haluaa, että mä sanon perkele kirjoilleen suomeksi koko ajan. Okei, elikkä nyt alkaa Journey. Onko tää teille miten tuttu peli? Tää täytti 5 vuotta tossa keväällä, eli tää tuli leikkakoulumusella 2013? 12? Mikä vuosi nyt on? 12. Joo. Mä pelasin tää ekan kerran vasta viime vuonna. Oli mennyt ohi sitä ennen ja mä olin silleen, kun mä pelasin tää ekan kerran loppuun, niin mä olin silleen, mä olin kuin Niagaran putoksen, mä olin kuin itki vuolaasti. Mä olin silleen, että tää on kaunin peli, mitä mä oon ikinä pelannut. Sen takia mä ajattelin pelaa tätä nyt tässä. Koska tää on mulle niin tärkeä peli. Jos pelin volume on vähän liikaa, niin ilmoittakaa mulle, mä voisin tässä säätää sitä vielä. Kolmasella jonkun verran pelasit. Journey on vieläkin niin nähti. Mä todellakin toivon, että kaikki, joilla on pleikkari 3 tai 4, niin hankkii tän itelleen. Kerran pelannut läpi, mutta tässä on uudelleen pelattavuusarvo. Mä itseasiassa just nyt vedin tän nykyisen savein kohdan, mä vedin niin kuin 4. kerran läpi, niin mulla on tää täyskaapu. Et kun tän aloittaa, niin sulla on paljon vähemmän tuota kirjailua tässä kaavussa. Mut sitä tulee enemmän, mitä useamman kerran tää pelaa läpi. Guys, I'm reading what you guys are saying there in the English chats. But I'll try and keep the commentary to finish that. Tää pyörii tosi hyvin pleikkarilla. Mä muistais mageet, jos tästä tulisi ikinä niinku VR-versio, se olisi ihan sikasiistii. Mut joo, mä oon vetänyt tän striimilläkin niinku monta kertaa ja mulla on vielä YouTubessa niinku tallessa noin. No mun ekat läpipeluu kerrat, ensimmäinen, toinen ja kolmas ja neljäs. Ja... mä aina välillä palaan niiden pariin ja katon, kun mä itken vuolaasti. Ja joo, nyt meillä on kissakamera tällä hetkellä päällä. Mulla on 2 kissaa ja ne on aika usein mulla striimissä mukana. Oh, sulla on pleikka nelosella, joo. Mulla on aika usein striimillä mukana, mutta ne on nyt perselemässä tuolla jossain muualla. tässä ei ole platinumia tässä pelissä, mutta mä oon kyllä hankkinut ne kaikki achievementit. Tai itse asiassa ainoa peli, mistä mä oon hankkinut kaikki achievementit. Mä en yleensä jää trofeja, tai siis niin, trofeja. Mä en ole niitä yleensä ikinä jää hinkkaamaan, koska on liikaa pelejä, että vois vain yhtä hinkkaa. Mutta mulla on tosiaan tästä ne kaikki.
Numpi just postasi noin mun kissat. Mulla on mun kissat emoteina. Menikö tää 2 tunnissa läpi? Joo, tää pitäisi mennä aika hyvin 2. Tää on just niinku 2 tunnin peli, niin mä ajattelin, että tää olisi tosi hyvä tähän suosikipelistriimiin. Elikkä tästä alkaa. Mä olen tämmönen pieni kaapuhemmo, jolla on, no toistaiseksi aika pieni huivi, mutta siitä tulee vähän isompi myöhemmin. Oh my god, spoilers. Ja tehtävänä on, hei Spade, kiitos seurannasta myös. Tehtävänä mulla on lähteä tuonne vuorelle, eli mä vallan tämän aavikon läpi ja mun täytyy päästä tuonne vuorelle. Ja tässä on tällaista fiilistelyä ja lentelyä. Mustisia Jimmy. Joo, mulla on 2 kissaa, eli toinen on harmaa ja toinen on tommonen keltainen ja niiden nimi on Mustisia Jimmy. Ne on mulla tosi usein täällä kanavalla. Mulla on siis toinen kamera, tossa noin. Täällä on usein kissat, mutta ne on nyt siinä parvekkeella, kun siellä on kivempaa. Donatesta tulee... Tuleekohan siitä? Mulla tulee visi followeista ja sit tipeistä ja subeista tulee toi emotespämi. Jos joku haluaa kans tosiaan muuten spämmin itselleen, niin se on nimeltään Kappagen. Ne voi asettaa niinku omalle kanavalle, että aina siis sulle tulee seuraaja tai hosti tai mitä tällaista, niin sit sulle lentää emoteja. Parvekkeella on viileämpää, joten on ollut tosi lämmin, siis mun kämppä osoittaa niinku etelään. Ja etenkin iltasella tää on tosi lämmintä, etenkin mun striimihuoneessa, koska aurinko paahtaa tätä 2 seinältä. Hei Tessasteroiden, kiitos paljon seurannasta myös. Mä ajattelin vaan kurkkaa täältä, kun täällä oli mun mielestä yksi juttu. Paitsi mä en pysty vielä lentämään, koska ups, mä spoilasin. Tässä lennetään, joo. Mä en pysty vielä lentämään, kun tää on niin aikaisin, mutta täällä on yksi juttu täällä huoneessa. Mä käyn täällä vähän moikkaa tällaista Shane-juttua. Eli tässä pelissä on hirveän vähän kontrolleja. Tässä niinku käytännössä pyöritään ympäriinsä ja sitten tässä on niinku tää juttelu. Ja sit on lentonappi ja se on siinä. Eli siinä on pikkasen tarinaa. Siellä on hulluta porukkaa Finossa. Hieno ääni. Mikä niistä? Seuranta ääni vai? Mun suurin osa mun alerttiääneistä on tuolta Final Fantasy 14 sound effectejä. Se on mun pääpeli, niin mulla on suurin osa mun striimistä on niinku se mukaan laitettu. Okei, mun täytyy siirtää vähän mun kameraa. Mun täytyy laittaa ehkä mun kamera. Ei, kun en mä voi laittaa kameraa, kun mulla on tää overlay tässä näin. Mä ajattelin, jos mä olisin laittanut mun kameran mun overlay yläpuolelle, koska nyt mä jään itse noita emoteja alle, mut ihan sama. Mut joo, koska mä oon hankkinut tässä noin kaikki power-upit. Tässä näkyy, et kuinka monta, onko kaikki hankittu, ne on kaikki valkoisella, palaa valkoisella, niin pystyn vaihtamaan itteni valkokaapuseksi. Mikä on, tää on vähän tämmönen niinku cheat mode, että tässä pystyy melkein loputtomasti lentelee. Mut, seuranta, joo, ne on Final Fantasy 14 sound effectejä tosiaan, mä oon pöllinyt niitä sieltä pelistä ja käyttänyt vaan mun striiviä. Mut mä ajattelin, että mä menen punaisella nyt, koska tuo valkoinen vähän silleen cheattaamista, siin saa... lentoenergia se niinku regeneroi aina kun on maassa. Kun taas jos sä oot punaisella, niin sun täytyy oikeesti niinku löytää niitä juttuja, mistä saa lentoenergiaa. Niin mä ajattelin, että mä menen punaisella, koska vähän haastetta kuitenkin. Nikin muistin väärin. Eipä hei. Okei. Okay. Tää on vähän awkward, koska mulla on 2 chattia tällä hetkellä auki, niin... Mietin vähän, että mihinkään mun pitäisi laittaa se toinen, kun se on vähän niinku, se on pikkasen mun OBSn päällä, mutta eikä mä nyt selitä tälle. Tää on näitä streamari-ongelmia, että aina voisi olla yksi näyttö lisää, että saisi kamaa riittämään. Joo. Tää on niinku niin mun semmonen happy place tää peli, että jos mulla on tosi paska päivä, niin sit anteeksi kiroilun. Niin, sit mä yleensä menen tänne pyöriin. Mut joo, tästä lähtee. Hei Tapsa, kiitos seurannasta myös. Noi tulee aina välillä vähän viiveellä, että se emotespämi ei oo ihan niinku synkassa ton alertin kanssa. Et se on aina vähän awkward, kun tulee ensiksi emotet ja sit vasta alertti. Mut joo, tässä voi siis lennellä ja näit pikku lippulappusia, niin niistä saa lentoenergiaa. Mut ensiksi mä ajattelin hakea täältä yhden power-upin. Näistä saa aina pitää kasvattaa huivia. Niin nyt se kasvoi vähän isommaksi. Tässä ekas kentässä on 3, niin mä nappaan ne nyt tässä ensin. Lähtee valmistelemaan eväsleipiä. Olisipa mulle joka laittaisi mulle eväsleipiä. Olisi ihan kiva, koska mulla alkaa olemaan vähän nälkä. Niin mä laitan välistä aikaisemmin, kun silleen ei tiedä mitä sitä. Tää on hyvä peli striimiin siinä mielessä, että koska yksi läpipelu on just se about 2 tuntia. Niin jos on joku sen kokoinen slotti, niin kuin esimerkiksi täällä maratonilla nyt, niin pitäis päästä läpi. Ehkä mun täytyy vetää vähän nopeammin, sille enkä edes pitää käydä
bio-breakilla tai jollain. Niin. Ei, pers... Okei, nyt itseasiassa lähti. Mä otin vahingossa väärän huoneen. Että meidän täytyy nyt tehdä silleen, että mä itseasiassa... Eikö hetkinen, tää pitäis. Mä otin väärän huoneen. Kun mä olin periaatteessa chapter selectissä. Niin... Menin suoraan niin kuin seuraavaan kappaleen sen tätä peliä. Nyt mä en muista, mistä mä pääsin sinne chapter selectiin takas. Okei, options. Nyt lähti. Nyt mun pitäisi päästä chapter selectiin. Hetkinen, se ei nyt antanut mun pelata. Klikata sitä. Pitäisi syödä ennen striimaa. Mä söin ennen mun striimeä 3 tuntia sitten. Okei, mä aloitan tän pelin alusta. Mä en osaa laittaa itseäni takas chapter selectiin. Hei, kiitos kaverit noista. Joo, mä skippasin seuraavaan. Mä olin sieltä, että ei mulla tonne pitänyt mennä. Mä oon kai usein tällä vahingossa, että mä lennän tonne noihin seuraaviin chapteriin. Mutta mä en muista, miten mä pääsen tästä tonne chapter selectiin. Ehkä mä vaan restarttaan tän pelin nyt ja... vedetään vaan uusiksi. RIP. Joo. Mä käyn usein vaan silleen, että tossa ekas kentässä, että mä vaan lentelen huitelen siellä ympäriinsä ja sit oho, menin vahingossa väärästä portista sisään. Joo, tosiaan, kun se on pelin kerran pelannut läpi, niin sit se antaa sun niinku hypätä seuraaviin chaptereihin vapaasti. Ja toi oli se chapter selecti. Ja ne näyttää kaikki ihan samalta. RIP. Mulla on tosiaan vessapaperihymiä mun kanavalla, koska me vipetellään aika paljon raideissa. Niin tosiaan mä tarviin usein vessapaperia. Samoin kun mä pelaan paljon tarinapelejä, niin sit mä yleensä vähän liikutun liikaa. Niin sitten New Journey mentiin. Ja se tarvii aina vähän pyykkikyydeliä. Suoraan vaan keskeltä eteenpäin. Ovet vii muualle chapter selectin alusta, mennään läpi. Joo, mä en muista, mistä mä pääsen takas chapter selectiin. Se ei jotenkin niinku antaa mun. Mielestäni se pitäisi olla optionsista, kun klikkaa pari kertaa, mut ei se nyt antanut. Mut me juostaan tosta läpi ja napataan ne power upit ja sit mennään sinne, minne oikeesti pitikin mennä. Kaverit tuolla mun omassa chatissa, niin ne on, että tekee mieli vähän trollata ääniefekteillä. No, trollatkaa pois. Mut ei sitä, mistä on puhe. Hey Conne. Yeah, I'm sorry this chat is mostly Finnish only, unfortunately. Joo. Nyt olisi melkein kiva skippaa, kun se nyt tuli vähän nolo. Täytyy juosta vähän nopeammin noin pari seuraavaa kenttää, että saada vähän aikaa kiinni. Miten voi liikuttua liikaa? No, kun vähän tämmönen reppano, joka silleen itkee TV-mainoksissakin. Who with an eye? Kiitos seurannasta. And a dozer, kiitos. Hei, siinä on taas minä. Mä oon kelannut, että jos mä... You dumbass! Wise, you dumbass! Mä oon kelannut, että jos mä tekisin cosplayin joskus lähiaikoina, niin mä haluaisin tehdä Thousand Journey cosplayin. Okei. Okay. Lähetään tästä nyt. Tosiaan, hello to Portugal, Connie. mitä mä olin sanomassa? Niin. Tos kaveri just aktivoi yhden mun Nier-ääniefektiin. Mä tosiaan pelasin noin Nierit kanssa tuossa vähän aikaa sitten. Tai no, mulla on automaatta vielä kesken. No itseasiassa on mulla se originaalikin vielä kesken, koska mun täytyy ne loput sieltä hankkia. Mut niin se tuli ehkä vähän pyyhittyä kyydeliä jälleen. Joo, se Wise, you dumbass, se on se on siitä alkuperäisestä Nieristä. Se on ihan jopa siitä, se on siinä niin kuin introssa, kun sä aloitat sen peliin. Mä muistan, kun mä ekan kerran pistein sen levyn koneeseen ja mä olin siellä, mitä tää huutaa mulle? Tää peli on hirveen törkeä. Okei, nyt mentiin taas. Siellä on vuori ja nyt meidän täytyy päästä sinne. Kiitos, Arkis. Mulla on itse asiassa ihan täysin feikki aksentti. Mut kysytään välillä, onko mä Australiasta tai Irlannista, koska mun aksentti menee vähän silleen kaikkialle. Kun en mä siis asunut koskaan ulkomailla. Mä oon oppinut internetistä ja telkkarista mun englannin. Pieni muoto, siis mähän puhun aika kauheasti, anteeksi. Mä oon tosi ujo olmi in real life, mut sit kun mä striimaan, niin mulla on ihan karsee puhelripuli ihan koko ajan. Vessa on vessa. Good job, Connie, I'm proud. You got it right. mut joo, napataan tosta toi ensimmäinen power up ja sit yritetään mennä sinne oikeeseen kenttään, mistä se peli oikeasti alkaa. 2 tunnin, siis... Joo, mä oon tehnyt 12 tunnin striimejä, mutta en sitä enempää, koska mä luulin, että siinä vaiheessa niin kun tulisi varmaan joku kurkkusyöpä. Mutta mä puhun vähän liikaa kanssa silloin, kun mä rupean vähän hermostamaan. Mä oon pikkasen hermonnut, koska mä en oo ikinä striimannut suomeksi, mutta eiköhän tää tästä.
Mä luulen, että mun kaverit, mun ulkkarikaverit nauraskelee tuolla jostain, mitä ihmeen saatanallisia sakeita toi tuolla puhuu. Okei, nyt me lähdetään vaan, mennään vaan suoraan sinne chapter selectiin, otan ne power upit ja sit mennään. There's a lot of nuts out there. Joo, mulla on tosiaan semmonen juttu omaan kanavalla, että mulla on hirveästi äänieffekti kommentoja, mitä jengi siellä aktivoi, ja sit ne yleensä perseilee niillä. Yeah, I was a bit nervous. I took the wrong door, to those who are wondering. I took the wrong door. I was meaning to go to the one, you see, the one there with the big, you know, shining lights. I was meaning to go there, and I didn't. Joo, siis mä en oo ikinä striimannut suomeksi. Mä oon striimannut 2 vuotta, mä en tos joskus kesän lopulla 2 vuotta täyteen. Mut en oo ikinä suomeksi, koska mä aloitin alun perin siis striimaan mun ulkkarikavereille, kun mä oon yleensä pelannut MMOita. Siis Vovia en oo pelannut. Mä en oo ikinä pelannut Vovia. Ei, oli joo. Kiitos seuraamasta. Vovia en oo ikinä pelannut, mä oon pelannut sulle kaikkia muita isoja MMOita, mitä on tullut Vovin elinaikana. Ja niissä on yleensä ollut siis ulkomaalaisten eri maista ja Euroopasta ihmisten kanssa pelannut, niin suurin osa internettikavereista on siis englanninkielisiä, niin puhutaan enku yhdessä, niin siksi rupesin niillekin striimaa englanniksi alun perin. Mitä se sitten jäi? Efektispäämme, joo. Meillä on vähän se mun omalla kanavalla yleensä silleen tapana, että siellä jengi pistää noin trollis ääniefektejä aina, kun mä tein jotain tyhmää. Ja nyt sit väärään. Tää on oikea suunta, eiks okki? Tää on ihan sale oikea suunta. Tonne mun pitää mennä, mutta tossa on se yks power up. Eiks tossa tuolla toi yks power up, mikä mun täytyy saada? Eikö nyt mä lennän ja mä pystyn tässä lennon keskellä kutsun noit. Okei, ne ei ollu ihan tarpeeksi lähellä, mut yleensä silleen, jos sä niinku voi lentää noihin päin. Ja voi kutsua noita, niin mä saan niistä kans power upin. Okei, jos ne nyt tulis. Okei, nyt ne tuli. Mä uudestaan saada lisää power upia. Okei, ja sit mä lähden. Sickness must be purged! Sickness... Ei! Mä en päässyt sinne asti, mä olin laiska. mä oon pelannut Riftia, joo. Kaikon, mä pelasin Riftia siis silloin, kun... Mä aloitin aika nopeasti sen jälkeen, kun se ekan kerran tuli. Mä tosiaan tykkäsin Riftistä tosi paljon, mutta mä pelasin tota Lord of the Rings Online, ja se oli ehkä mun pääpeli tosi pitkään. Mä nyt oikeesti pääsin sinne, mihin mun pitää mennä, olisi ihan puolella. Sloppy! Sloppy! Tää on tosiaan vähän sloppynyt. Nyt perkele. Nyt nää... Pienet lippulappuset ei halua mulle ilmavoimaa, lentovoimaa, joten mä lähden nyt ihan täältä. Pizza uunissa koskaan mitään perseellä. Ihan sale, ootte syyllisiä kuin yntipukki. Okay, nyt me lennetään sinne oikealle ovelle. Guys, I'm getting the right door now. Which way? Okei, okay, nyt mun täytyy aktivoida nää jutut. Tässä voi joko tehdä tämmösen ison din, tai sitten tässä voi vaan mennä niinku tökkiin näitä tälleen yksi kerrallaan. Sitten kun ne on kaikki valaistuna, niin sit saadaan vähän tarinaa. Niin mä voin juoda teetä ja jutella teidän kanssa. Gone is reading useful Finnish phrases and this shows up. Soittakaa poliisille ja call the police. Good one. But yeah, Connie, we have, if you stick around on my regular chats, on my own channel, we got like English chat over there. Dale Moki, joo. Mä oon vähän tämmönen... Mä en oo mikään semmonen crazy Doctor Who-fani, mut mä kerään fanituotteita. Niin mulla on Dalekki Muki. Tää on yks mun suosikki mukeista. Mä yleensä juon ihan sikana teetä, kun mä striimaan, koska se rauhoittaa. Okei, okay, take care, Connie. Connie oli niin innoissaan siitä, että hänen maastaan, eli Portugalista, vihdoinkin saivat Euroviisu-voiton eilen. Tosiaan Portugali sai eilen ensimmäisen Euroviisu-voittonsa ikinä. Täytyy sanoa, mä en ite hirveesti tykännyt niitä showsta, mutta ehkä se oli ansaittu. Varsinkin se oli niitä ensimmäinen. Lordy for the win. Yes, you're making a lot of friends with that comment. Tää on Amazonista, se tuli sellaisessa 4 pakkauksessa. Siitä tuli 4, siinä oli yksi Cyberman, joka on siis, mä hankin sen takia, että mä halusin sen Cyberman mukiin, koska Cybermanit on mun favoritei. Sit siinä on yksi Dalek ja sit siinä on 2 Tardista. Se on semmonen 4 pakkaus, että mä voin tyyli linkittää sen siellä Discordille niinku myöhemmin, jos joku haluaa, jos ei löydä. Mulla on myös semmonen näin iso teepannu, keraminen teepannu, missä on tää oranssi Dalekki-kuva. Mun oli pakko vaan, kaverin linkkas ne, että mä olin, että mä tarviin noin. Ai, onks Paulilla, Paul with an eye, onks sulla ehkä 1 tai 2 tai muutama tai kaikki Doctor Who-fanituotteet? Andronia haluaa pelata uudestaan Journey, mutta jos olisi kaveri vaikka mukana sitten. No,
Joo, se on vähän silleen tuurista kiinni, että tuleeko siis täällä itse pelissä kaveri vastaan. Että se on nyt tästä kentästä lähtien. Voi käydä niin, että täällä törmää toiseen pelaajaan. Elikkä voi ihan randomilla käydä silleen, että joku toinen, joka pelaa Journeyä, niin se tavallaan matchetään tähän samaan pelisessioon. Sitten täällä voi pelata kahdestaan. Mut se on ihan randomia, että tuleeko sieltä joku tai ei. Mutta tossa löytyy yksi power-uppi. Joo, peliseura tulee randomisti, mutta jos ei ole tulos ketään peliseuraa, niin tässä on itse asiassa mahdollista niinku yrittää snaippaa toisen peli. Elikkä jos sä näet, että joku aloittaa just kentän X, niin sä voit yrittää aloittaa sen saman kentän samaan aikaan. Ja se tuurilla voi käydä niin, että pääsette samaan sessioon. Niin mun täytyy tästä avata nämä. Mä kutsun näitä aina turvapöiksi. Pitää avata noi turvavyöt, joka sitten rakentaa noi sillat tonne noin. Mut mä lähden tästä huitelemaan vähän tonne päin. Mulla on enemmän noita turvavöitä. Ei pysty kauheasti lentämään. Nyt vähän tuli jo ikävä tuota valkoista kaapua, kun valkoisella kaapulla voisi vaan lentää niin kuin loputtomasti. Onko tässä jotain hyötyä? No periaatteessa pääsee vähän nopeammin. Tässä on semmonen, että kun tässä on tätä, mä kutsun sitä lentoenergiaksi. Eli se on toi, miten paljon sun huivi hohtaa. Niin se tietysti kuuluu sitä myötä, kun sä lentelet. Mut jos sulla on kaveri, ja jos sä meet niinku ihan vaan viereen, sun kaverin viereen, niin kaksi pelaajaa, ne lataa lentoenergiaa yhdessä. Olemalla lähellä tai sitten tekemään tätä lauluskelua. Niin silloin pystyy lentämään tosi pitkiä matkoja, koska ne niinku kaksi pelaajaa voi sit lataa toistensa lentoenergiaa. Turvavyöt. Siis mä aina kutsun ne turvavyöt, kun pelasin tätä ekaa kertaa. Mä olin siellä, mitä nää on? No, turvavyöt. Ne tulee tollasesta jutusta ja sit siellä on tommonen juttu. Sit, no, tosiaan mä taisin kutsua no nyt mä kutsun niitä lippulappusiksi. Mä taisin kutsua niitä tatterseiksi, eli niinku riekaleiksi. No kai nyt vois sanoa riekaleiksi suomeksi, kun mä pelasin tätä ekaa kertaa. Lentolippuja. Joo, siis nää mun mielestä nää näyttää niinku turvavyön sellaselta. Sieltä kapulat, mihin sä tunget sen turvavyön. Tuolla on yksi power-up tuolla. Hei! Tuo näkyy pieni valkoinen välkähdys tuolla ruudun reunalla. Se tarkoittaa, että täällä samassa sessiossa on nyt joku toinen. Täällä on nyt joku toinen. Mä näin pienen valkoisen välkähdyksen tuolla ruudun reunalla. Se tarkoittaa, että siinä suunnassa on toinen pelaaja. Mun ne voi niinku tulla ja mennä vähän sitä mukaan. Että jos menee liian kauas siitä toisesta pelaajasta, niin silloin se sessio usein katkee. Lentolippuja. No se on itse asiassa paras niin, oi! Miksi tää tulee katsiin? Okei, mä sainkin ton sillan valmiiksi. Ehkä täällä on joku toinenkin pelaaja, joka teki sen just valmiiksi. On itse asiassa mahdollista lentää tonne ylös ilman, että rakentata siltaa ollenkaan. Mut se saattaa vaatia just, että on valkoinen kaapu tai sit on kaveri, jonka kanssa voi niinku lentää periaatteessa suoraan niinku tästä silleen kylpiltään ja ylös asti. Lentolippu on aika hemmetin hyvä sana, sanoisin. Tuolla vielä yksi tommonen, mistä mä luulen, että toi vaan vapauttaa niitä lentolippuja, mutta riekaleita tai lippulappusia. Ja tuolla yksi power-uppi tuolla ylhäällä, niin mä käyn sen nappaa sieltä, niin saa vähän isomman huivin. Myydä! Voi ei, nyt joku keksi ne Dio-ääniefektit. Mulla tosiaan liuta Dio Brandos sound-efektejä tuon mun kanavalla, enkä yleensä niitä spämmää. Okei. Okay. Joo, napataan tästä yksi power-uppi, ja nyt tuolla hei! Oliko sulla pelaaja? Ei, kun se oli vaan noita lippuja siellä. Mä en ole nähnyt sitä toista pelaajaa. Täällä oli ehkä joku toinen pelaaja jossain, mutta nyt ei ole kyllä näkynyt missään. Mä yritän... Mä löin sen bryyn sieltä. Ja mä kutsun noitosta, niin saa vähän lentoenergiaa, ja sitten yritän lentää sen voimalla tonne. Tosiaan ei näe toista pelaajaa nyt enää. Joku käväs täällä. Paljista vettä se oli konne. Jamaallista. Mä en yleensä näe, että kuka käytti mitäkin soundefektiä, koska jengi käyttää niitä whispereissä mun botille. Ja mun täytyisi mennä avaa sen botin whisperiin, kun erikseen kattoo. Niin yleensä jengi tekee noita ihan silleen anonyymisti, se on paljon hauskempaa sitä kautta. Joo, nyt lähdetään ihan tonne sillan päälle. Otetaan tosta vähän matkaseuraa. Otetaan, pääsikö mä tästä lentämään tohon noin. Jes, kaikki nää... Mulla on tiidus. Tiidus nauru kanssa, se on ehkä hauskin. Mut joo, kaikki tommoset punaiset jutut, nää punaiset kangashommat, niin ne lataa tota lentojuttua kanssa. Niin nyt tässä on tämmönen mukava punainen matto, mitä voi vaan surffaa eteenpäin. Tosin mä voisin kanssa lentää tässä, kun tuosta on niin kun hyvin lentoenergiaa, niin mä voisin yrittää lentää esimerkiksi ton kiven päälle, paitsi nyt loppumehut, niin ei sitten. Mä yritän nyt pitää vähän kirjaa aikaa, niin yritän päästä tuonne seuraavalle ovelle. Mutta tosiaan ei näy ketään muuta täällä, niin mä nyt vaan jatkan. Myös on silleen, että jos sä törmät toisen pelaajan, niin
pidetään kohteliaana sitä, että ottaa ja mennään sitten yhdessä eteenpäin näitä niinku tasoja. Mutta toisaalta, jos ei halua pelaa yhdessä jonkun kanssa, niin se voi myös kyllä ignoraa. Ja tuosta valot päälle ja sitten tulee riimuja kehiin ja sitten katsellaan taas vähän tarinaa. Hyvä valinta tämä Journey. Joo, tämä on tämmöinen, niinku, tämä on mun happy place-peli. Mulla oli pari muuta, mitä mä olisin vähän kelannut. Et siis tietysti mä olisin voinut pelata Final Fantasy 14, joka on se mun pääpeli, mutta mä pelaan sitä aina. Niin mä kelasin, että mä olisin voinut pelata Vagrant Story, joka on siis tämä Pleikka 1. Tekalurope, mikä on mun... Se on mun ehkä numero yksi. Rainbow Warrior, kiitos. Kiitos. Tai sitten Shadow of the Colossus, joka on mun toinen suosikkipeli. Ja tää on sitten ehkä niinku top 3, sanoisin. Mut kun niin se pääsee kauhean pitkälle, niin se hirveästi pääsee näyttää niitä niinku oikeesti mageita juttuja kahden tunnin sisällä. Mä ajattelin, että tässä pääsee katsoa koko pelin. Turbo Pug 3D Raffle. Mikä on Turbo Pug? Turbo Pug, minkälainen peli se on? En voi sanoa, että on koskaan kuullut siitä. Stormblood 32 päivää, jep. Mä oon ottanut itselleni Stormblood-lomaa. Stormblood on siis Final Fantasy 14 seuraava lisäri, joka tulee tuossa 32 päivän päästä. Mä olen ottanut 4 viikon loman siihen. Elikkä meidän kesäkuun puolivälis lomille. Sitten tulee uusi peli, mä pelaan sen tänne 4 viikkoa putkeen. Sitten on varmaan kädet niin paskana, että ei pysty enää pelaamaan mitään, joten mennään takaisin töihin. Puhutaan häpeä noille tuotaisessa chatissa. Vai niin. Mut joo, jos jengi perseelle ihan kauheasti noilla ääniefekteillä, niin mä pistän vaan niinku botin hiljaiseksi, eipä siinä se ihmeempää. Itse asiassa aiemmin, jos aloittaa Early Accessissa, niin onko se sit... Mut onko se 3.2 se... Onko se nyt Early Access mukaan luettuna vai ei? Nyt me päästiin, tää on nyt... Toinen virallinen taso, eli tää kulkee yleensä nimellä Pink Desert. Mä oon oppinut näitä nimiä tässä pelissä, koska ilmeisesti Journeylla on hyvin fanaattinen fanikunta. Ja ne on myös hyvin aktiivisia Twitchissä. Eli silloin, kun mä striimasin tätä ekaa kertaa, niin yhtäkkiä sinne pelmahti ihan hirveästi jengiä. Siis pelaajia, Twitchia, joita mä en ole ikinä siis tuntenut tai mitään. Ja ne oli niinku ihan innoissa siitä, että joku pelaa Journeyta ekan kerran. Mä olin, että okei, apua. Mut ne rupes sit niinku, ne tosiaan nimes näitä kaikki juttuja. Toi on toi, ja tuolla on toi, ja ton kasvin nimi on Bob, ja jotain tollas. Mä olin, että okei. Tällä pelillä on tosiaan niinku siis... kultti Twitchissä. Kumpi hajoi ensin kädet vai ohjaimet? No, mulla on 2 ohjainta nyt, ja ne on just korjattu. Pitää toivoa, että ne kestää. Chibimikyo, I just saw your message there on the channel. I can try and sync the subs in a second. Give me a second. I'm gonna try and sync it. Sub manager. Just gonna move the subs. You can try the sound effect now. Okay, sorry. Pahoittelen englantia. Nyt mä vapautin tuolta mattoeläimen. Mä en tiedä, onks näillä mitään hyvää suomenkielistä nimeä, mut mun pitää varmaan seuraa sitä. Se meni hiekkaan. Nää on hauskaa. Mä kutsun näitä yleensä mattoeläimiksi. Sen kanssa voi kans lentää ja se lataa pikkasen tota mun lentovoimaa. Weapons ready. Let's dance. Tää ääniefekti ei ehkä ihan sovi tähän peliin, mut näissä saa kans ladata tota lentoa, mut se on vähän arvaamatonta, et osuuks niihin, koska ne yleensä välttelee sua kans pikkasen. Mut tää suunnilleen johdattaa mut nyt tän vaaleanpunaisen aavikon läpi. Mun täytyy siis tosiaan tonne vuorelle päästä, mut tässä on kaiken näköistä tässä matkalla. Riepurausku. Mä luulin, että mun ulkkarikaverit varmaan tykkäsivät tosta sanasta ihan kauheasti, koska ne on ihan fiiliksissä aina, kun mä puhun suomeksi tai mä lausun suomalaista R:ää, koska suomalainen R-kirjaan R-ään. Kyllä jotain niin väärää kuudella suomeksi. Anteeks! Mutta tää on yllättävän hauskaa, täytyy sanoa. Mutta täällä on hirveesti siis... Ei! Nyt mä saan liftin tolta. Mom, look, new hands! Täällä on hirveesti piilotettu juttuja täällä aavikolla. Mä en nyt tiedä, löydänköhän mä ihan kaiken, koska täällä on hirveesti power-uppeja sillä ihan niinku siellä täällä, no aika kaukana toisistaan. Et ehkä mä saattaisin ottaa pari niistä ja sitten jatkaa tonne vuorelle. Hetken, onks tossa mitä? Tossa on ehkä yksi semmonen maalaus. Suomalaisen, jos seuraajia, niin chatissa vasta elämä onkin kyllä puhe suomea. Mulla on kyllä mun oma kanava, koska se on lähtenyt siitä, että kaikki puhuu englantia. Kaikki on niinku eri maista, ei siis mitään pelkästään brittejä tai jenkkeitä tällaista. Niin on mun kyllä sääntönä, että English only mun omassa kanavassa valitettavasti. Ihan sen takia, koska suuri osa on siis ei suomenkielisiä.
niin en halua niinku karkottaa niitä tai olla niille töykeä. Ja hei kaikille, jotka on just tullut tänne kanavalle, mä olen Tuo ja mä striimaan nyt teille Journeyä. Täällä on jossain semmonen piilotettu kukkanen, se on nimeltä Desert Rose ja se on se on yksi achievementti. Mä oon kerran löytänyt sen, mä sain sen achievementin ja mä en oo löytänyt sitä sen jälkeen. Mä tiedän, se on jossain täällä suunnalla, mä en ikinä löydä sitä uudestaan. Mä olisin ainakin kurkka, mä tiedän, että se on, muistaakseni se on jossain täällä päin. Niinku täällä oikealla reunalla, mut mä en ikinä löydä sitä uudestaan, se on rasittavaa. Edellisen pelin 3D-versio. Niin hetkinen, viimeinen peli taisi olla joku niistä 2D-Zeldoista, eikö se ollut? Oh, I wish. Joo. Ei ole näkynyt toista pelaajaa. Nyt periaatteessa jos jollain teistä arvon yleisö on Journey, Veikka nelosella, niin voi yrittää snaippaa ja tulla tänne mun peliin mukaan. Ja yleensä pystyy tekemään silleen, että jos mulla ei näytä olevan seuraajaa täällä, siis toista pelaajaa, niin sitten... Mielestäni tässä pitäisi tulla... tonne tuli yksi tommonen power-up. Nyt se tuli tuolta taivaalta, niin mä saan tästä lentoenergiaa, mä saan tänne tosta noin. Mut joo, tosiaan jos joku teistä haluu, niin voi yrittää päästä tänne samaan kenttään. Et yrittää päästä Pink Desertiin, niin me ehkä me joudutaan samaan peliin. Tuolla noi matto-oliot lentelee eteenpäin. Raffle-peli, alright. Ainakin puhuu suomikaverin kanssa Discordissa, joku huomauttaa, että sulla on outo murre. Onks sulla outo murre? Mä oon PK-seudulta ite, niin mä tiedän, onks mulla mitään murretta ollenkaan. Alright. Okei, tuolla on itse asiassa toinen nimeltään Sunken City. Mä en ihan haluaisi mennä sinne vielä, koska täällä on pari muuta juttu täällä aavikolla, mitä mä haluaisin löytää. Koska täällä on ainakin kaksi power-upia täällä aavikolla vielä, mitä mä voisin löytää. Mutta se toinen on aika kaukana, mutta mä ain sen yhden, mikä on suunnilleen tolla suunnalla. Koko ajan yritän. Tässä on se monipeli tosi hienosti tehty. Ei sitä edes huomannut, että yhdistää toisi, sinne vaan yhtäkkiä tuppaa kaveri. Joo, siis mä oon lukenut jotain arvosteluja tästä pelistä, missä jengi on silleen, että ne ei tajunnu. Ne on pelannut pelin läpi, eikä ne tajunnu, että se toinen tyyppi oli tuolla on joku! Onks tää joki V? Täällä on nyt joku. Tässä voi muuten tunnistaa, jos yrittää snaippaa. Aivan. Jos yrittää snaippaa toisen peliin, niin voi tunnistaa, että onks oikeesti päässyt oikein striimaajan peliin. Sillä, että on, mikä on toi ikoni, mikä tulee tossa, kun tekee tän puhekuplan. Ja mulla on tämän näköinen ikoni, missä on vähän tuonne porraskuvio tai jotain. Tää on joku ekan pelikerran pelaaja. Se voi tietysti olla vanha pelaaja, joka on vaan resetoinut savinsa. Mutta tuolla on toi ekan pelikerran kaapu. Okei, ei oo joki V. Kukahan täällä on? Mut joo, siellä on joku, jonka ikoni on... Mikähän näköinen se ikoni oli? Mut joo, mun ikoni näyttää täältä, että jos joku haluu varmistaa, että onko päässyt oikein. Mut täällä on joku uusi pelaaja. Okei, mut loppui energia, se nyt huitelee tuolla. Periaatteessa jos me pysyttäis lähellä toisiamme, niin silloin se lataa tuota huivia. Et kans tällä, että tekee ton puhekuplan ja sit jos se toinen on, niinku, on sun kuplassa, niin se saa siitä lentoenergiaa. Nyt jos toi toinen olisi tehnyt tota puhekuplaa, niin sit mäkin olisin saanut siitä, mun piti mennä sen liikelle. Mä haluan mennä tonne. Se saa nyt jatkaa omaa matkaa. Hei! Mattokaveri vie mua tänne. Täällä on nimittäin yksi power-up täällä suunnalla. Ikoni 2-3 päällekkäin ja vaakeviivoja. Okei, joo. Mulla on täällä tossa on niinku portaat kulmissa ja se kaksi viivaa. Joo, toi ikoni on aina uniikki niinku pelaajille, että sä voit kans tunnistaa, että jos sä hävitit sun kaverin aiemmin ja sit sä näet uuden tyypin, jos sillä on sama ikoni kuin sillä aiemmalla, niin silloin se on sama pelaaja. Mut jos sillä on eri, niin sit on eri. Oh, retas. Mä tiedän, että täällä suunnalla jos täällä on yksi pieni raunio, missä on, täällä on muistaakseni yksi semmonen seinämaalausta, seinämosaikki. Ja sit on yksi power-up toi. Tää on tää iso liina. Tätä mä en halus missaa. Mä ajattelin, että mä tuun tänne. Mä nyt hävitin sen toisen, mut... Pärjää ilman muakin. Ei, anna mulle vähän lentojuttuja. Okei. Okay. No saimme tosta pikkasen boostia, mut... Yleensä noin mattojutut on lähinnä ärsyttäviä. Arcade. Se on joku vanha. Se on siis tosi... Mulla on semmonen joku Dio sound effecti packi jostain vuodelta 2000... Tosi vähän. Siis niinku tosi vanha sound packi. Mulla oli se... puhelimen soittaa aina joskus. Mä tajusin tuossa vuosi sitten, että ei, mä voin tehdä tästä striimille ääniefektejä. On se sitten varmaan arcade, jos se on vanha.
Täällä on yksi, hei kato joo. Täällä on kans achievementti, jos sä vapautat nää kaikki mattooliot täältä turvavöistä. Niin siinä on, siitä on achievementti. Itseasiassa täällä ei tainnut olla oliko tää seinäkuva? Ei oo, täällä jos se se nyt on mosaikki. Arinakuvaa, whatever. Ei ollut täällä sellaista, mutta täällä oli toi yksi vapautettava möttiäinen. Mut joo, täällä on yksi power-up vielä täällä kentällä, mitä mä en nyt ole menossa hakea, koska se on niin, niin eri suunnalla, et mä ehkä jätän sen vaan. Pääsi yksi versio, ehkä. Mä en tiedä, mä oon tosiaan vaan, siis mä en oo ite itse asiassa katsonut, lukenut, pelannut mitään George's Bizarre Adventurea koskaan. Mulla on kavereita, jotka on ihan tohkeissa siitä, ja joku niistä heitti mulle kerran sellaisen zipin, missä oli kasa ääniefektejä, niin mulla on kaikki ääniefektit nyt mun striimillä ääniefektejä. Mut joo, mä taidan mennä tonne Sunken Cityin nyt ja jatkaa tätä kenttää. Katsotaan taas vähän, missä on mun kissat on, mutta ne ei oo toi. Mä oon jo käynyt. Kissat ei oo nyt täällä ollenkaan. Ja nyt on vähän hidasta tää eteneminen, kun ei voi lennellä. Mä oon viimeiset pari peli kertaa vetänyt valkoisena. Ja valkoisen kaavulla niin toi huivi latautuu aina, kun sä oot maan pinnalla. Niin silloin, no melkein voi vaan lennellä loputtomiin. Mut se tuntuu vähän huijaamiselta. En oo pitänyt listaa, kuinka muuta mulla on, mutta on mun varmaan 50 ääniefektiä jo. Mulla oli Crunchyroll supi tossa vuoden alussa. Mä katsoin yhden sarjan ja sit mä unohdin, hei, tullo joku taas. Mä unohdin kanseloida se ja sit se pysyi siellä joku 2-3 kuukautta. Vei multa rahat kerran kuussa ja unohdin vaan kattoo. Oh, no pitäis saada timeoutin. Täällä on katsoin sama pelaaja kuin se aiempi. Tää näyttää, kun täällä olisi vähän vähemmän huivi kuin sillä aiemmalla. Jos toi sanois jotain, mä tietäisin kuka se on. Okei, siinä on silloin kanssa portaat sen efektissä. Onks tää joku, joka mun pitäisi tuntea? Oh, ei tykännyt kapseista. Ai. Mut joo, nyt me lähdetään lentään. Me mennään tonne. Lennetään tonne seuraavalle puolelle. Eli nyt me aiotaan kiivetä tätä tornia ylös, että kaveri tulisi tuolta. Jääkö se vaan tonne pykimään? Onkohan tää joku, jonka mä tunnen? Mutta se nyt jäi vaan tonne pykimään. En mä sit kyllä jää venaa, jos se ei oo tulossa. Okei! Okay. Ah, se jäi istumaan. Tai ehkä se lokaa ulos. En tiiä. Mä nyt vähän... Oho, mä taisin työntää sen just alas. Tässä voi muuten tosiaan tehdä. Tässä voi, jos joku istuu alas, niin toinen voi työntää sen alas. Toi oli ehkä vähän törkeetä. Se oli tahatonta. Olen melkein pahoillani. Okei, no mä saan nyt tältä matulta liftin. Joo. Ja nyt mä auttaisin sitä tulee takaisin ylös, mutta kun en mä toisaalta halua laskeutua takaisin alas. Oho, hei! Look ma, no hands! Okei. Okay. Täskö mun venasti kaveri? Jotain kuin Sarisami gentle push. Shame. Okei, jäikö se kaveri tänne? Se hävis. Se katosi kokonaan. Mulla ei näy sitä valoa enää. Se nyt vaan... Ehkä se oli lonkaamassa ulos. Se saattoi hyvinkin olla lonkaamassa ulos, koska silloin kun sä yrität niin kun mennä pausalle tässä pelissä, niin se istuu alas, niin ehkä se vaan lähti. Ehkä se vaan totesi, että paska peli, mene pois. According to my GPS, there's a lot of nuts out there. There's a lot of nuts out there. Mennään tonne nut factoryin nyt. Vetturi. Okei, tää on tää eka kohta tässä pelissä, missä alkaa tulla vähän tällaista creepimpää kamaa. Tää on jonkin sortin tehdas. Mitähän tällä tehdään? Hei! Tuolla on pelaaja! Mä näin siellä puhekuplan. Tää on muuten kirjaimellisesti puhekupla. Nyt kun mainitsee. Ehkä se on sama pelaaja. Onko se sama pelaaja? Hei! Hei, mä tippusin alas. Antakaa mulle energiaa, perkele. No niin, nyt sain liftin. Täällä on yksi power-up tän nurkan takana, niin. Okei, toi lähtee vaan suoraan tonne. Jatkaa storia, mut mä otan täältä tänne. Yritän mainita tolle, että hei kaveri, täällä on jotain täällä alhaalla, mut ehkä se nyt vaan haluu jatkaa. No onkohan toi ketään, mitä mä tunnen? Aha, se jäi taas istumaan. En tiedä mitä tuo puuhaa, mutta mä jatkan nyt sit vaan tästä. Sori. Ai se hävis! Okei, se oli sit lonkaamassa ulos, mä olettaisin. Se vaan katos.
Rage quittas. Vai, että semmoista. Okei, nyt tulee lisää storia. Eli tosiaan täällä Aavikolla oli joskus iso kaupunki, missä asui paljon näitä kangasihmisiä ja niillä oli ilmeisesti hyvät julkiset liikenneyhteydet ja välineet ja sähkövaloja. Did we get a sub? Tuliks meidän supi mun kanavalleni? Kuittelinko mä oikein? Supi-alertti ei ilmeisesti toimi, kun en ole omalla kanavalleni striimaamassa. Tuliko juuri Kasekilta supi? Mun täytyy nyt varmistaa tämä täällä ihan toisaalla. Kiitos, jos semmoista tuli. Mun alertit ei nämä toimi nyt, kun olen toisella kanavalla valitettavasti. Mutta hei, hienoa. Tervetuloa. Mitä ne tunnusta? Hei, sulla on Jimikissa emote. Kiitos paljon. Saat sellaisen bardikin kanssa, jossa sitten refreshaat sen sivun. Kiitos paljon supista. Mahtavaa. Ilmeisesti ei nyt sit toimi supi, kun on periaatteessa toisella kanavalla. Nyt onko seuraava kenttä? Tää on ehkä se hienoin kenttä. No, sanoisin ehkä toisiksi hienoin kenttä koko pelissä. System Fly, kiitos paljon myös seurannasta. Okei, mut voit hei sit jollain mun seuraavalla streamillä, niin voit soittaa sen subi-alertin. Okei, okay, guys, here we go! Paras kenttä. Vapauttakaa matot, kaikki ne. Länsimetro, ei Jesus. Okei, joki yrittää snaippaa samalle kentälle. Ehkä me voidaan osua siinä kohdassa keskellä tätä kenttää. Siinä, missä siellä on se yksi seinämaalais ja kaikki. Siinä me seiskeittää. Tää on ehkä paras kenttä ikinä. Tässä on vaikein saada kaikki power-upit, koska tässä on niin helppo mennä ohi. Mut joo, täällä on achievementti mennä näistä kaikista porteista läpi. Mä en halua käyttää kaikkia mun lentoenergiaa vielä, koska täällä on pari hankalaa hyppyä kautta lentoa, mitä täytyy yrittää saada. Tossa on yksi. Tää menee niin nopeasti, ja varsinkin kun mä oon vähän tämmönen tampio, niin mä en aina saa kaikkea. Joo, tää on tämmönen ihana, tää on ehkä ihanin kenttä peli siinä, missä tää on tämän kunnon lentofiilistä. Hei Henkka, kiitos seurannasta myös. Aalto Einari, tervetuloa myös. Tosiaan mä yleensä striimaan kerran viikossa yksin pelejä. Muuten pelaan käytännössä Final Fantasy 14 melkein koko ajan. Mut joo, tää on semmonen kohta, että tähän voi yrittää snaippaa aika helposti. Et mä voin pysyä tässä alueessa nyt hetken. Tässä on muutakin vähän tekemistä, niin vapautellaan taas vähän näitä turvavöitä. Pollovinaa, kiitos paljon! Ehkä mun täytyisi pitää joku 12 tunnin striimi taas tässä joku päivä. Yleensä mä oon niitä tehnyt silloin, kun tullut jotain kivaa merkkipäivää täyteen tai sellaista, mutta... didn't see that coming. Wow, jengillis ääniefektit. Pääsinkö mä tänne ylös? Yes, mä pääsin all the way tänne näin. Pistetään jos vähän tarinaa kehiin. Hang on. Ding ding ding. Mikähän tästä tulee? Okei, jengi. Tapaili formilla. Huomatkaa, täällä on kolme pariskuntaa ja sit pari tällaista forever alone tyyppiä täällä. Ihan super alone. 12 tuntia se voi ei, en mä pysty. No, ehkä mä pystynkin, mut se karkottais mun kaikki muut seuraajat. Mä luulen, että tällä hetkellä lukkareista kattomassa ne ei ole vaan kummallinen fetissi suomalaisen R-kirjaimeen. Okei, otetaan tosta vähän lentoenergiaa. Antakaa mulle lentoenergiaa. Tässä pitäis tulla niitä riekaleita. Okei. Tässä tulee ensiksi tää pieni cutscene ja sit tulee riekaleita ja sit mä pääsen lentää tuolta yhden power-upin. Mut joo, mä luulen, että tulee ihan pikkasen arvottomat streamit tossa just kuukauden päästä, kun tulee toi uusi Final Fantasy 14 lisäri. Ja mä olen ottanut sitä varten 4 viikkoa lomaa. Ja siinä on myös juhannus. Et siinä varmaan käy sit silleen, missä se on se power up? Ai se on tuolla ylhäällä. Kurka, kiitos paljon seuraavasta myös. Saattaa hyvinkin käydä niin, että sitten striimaan sen 24 tuntia putkeen. Mä en luule, mä kestän, koska mä en oikeasti pysty. Mä tykkään nukkumisessa liikaa, mä en pysty valvokaan pitkään. Okei, nyt mä yritän kerää tästä vähän energiaa, että mä pääsen tonne ylös. All the way! Yes! Pääsin! Suomispe... No itse asiassa mä oon kahtena
Viime uutena vuotena mä oon tehnyt Suomi Specialin, siellä mulla on kuunneltu paskaa suomalaista musiikkia. Ja etenkin Lordia. Et on mulla niinku itsenäisyyspäivinä. Mulla on itse asiassa vappuspesiaali tossa kanssa, ja sit mulla oli yksi mämmi special, missä mä syötin mämmiä. Hyvällä lomaa pelannista varten, kun kellitty kuitenkin sen verran talvis. No saa kattoa, siis mä ei tarvi kuin pikkasen auringonvaloa, niin mun kämpäs tulee ihan hirveä pätsi. Kello nyt muuten on. Okei, me lähestytään 9, eli mulla on vielä hyvin tuntia aikaa. Ei näytä mätsäävää, voi piru. Koska mä lähden tässä nyt skeittaa ja yritän saada tuota sen kinkkisimmän power-upin, mikä on usein. Mä yleensä vedän siitä ihan täysin ohi, niin mulla meni itseasiassa useampi pelikerto tämänhetkisessäkin saveissä, että mä sain sen viimeisen sieltä. Nyt lähtis. Yksi ruotsalainen kaveri just totesi tuolla muun muassa chatissaan, että she's talking about mammy, I'm out. Joo, se oli semmonen hauska striimi tosiaan, tarvitaan vähän, että au! Joku voi, mä olin sanomassa, niin. Mulla oli semmonen mammin synnytti-striimi tossa pääsäänsä. Se oli hauskaa, mut ulkkarit oli vähän, että mitä ihmettä, mitä paskaa. Pardon the language. Okei, okay, guys, tää on tää vaikein hyppy, missä mä en... Ei! Tää on huijaus, toi matto antoi mulle... Toi matto antoi mulle ilmaisen raidin. Ei, tää on reilu. Ei! Ei! Mä en saanut sitä, vai sainko mä sen? Vaikka mä sen power up? Ei, kyllä mä sain sen. Huh. Mä luulin, että mä menin siitä ohi silleen. Butt kicking for goodness. Mulla on kans minus ääniefektejä, koska Baldur's Gate on hyvää kakkaa. Okei, okay, täällä on tosiaan achievementia, pääsee kaikista noista. Itseasiassa ei oo kaikista, mun mielestä se oli yli 15 portista, niin se on joku 20 yhteensä tai jotain, et se ei oo kahden vaikea, mutta siinä on achievementia, pääsee niistä läpi. Alkaa itti heidi, kun se pitää jättää. Oo, oh, voi muna. Aamuja. Tää on tää ihana hands off the wheel, tässä voi vaan fiilistellä. Tosi itseasiassa lentelevy on kans ihanaa. Tää on niinku, tää oli missä kun mä ekan kerran pelasin tätä peliä, mä olin, että hei vitsi, tää on niin kaunis tää peli. Ja onhan tää, siis herra mun jää. Halusin sopata tykkää suomalaisia striimejä. Kiitos paljon Kasekki, kiitos paljon. Mun täytyy tsekata kaikkien teidän kanavat kans tarkemmalla syyllä. Sä taisit striimata jotain tossa aiemmin tän päivän aikana, eikö se ollut? Mä huomasin. Pikkaseksi aikaa kävin kurkkaamassa tuossa aiemmin, mutta se piti tosiaan aloitella oma striimi. Nyt lähtee kans. Ollaan jossain kultaisessa aavikossa. Hyvää pizzaa! Kai siinä oli hyvin ananasta. Mun mielestä tää on niin nätti chapteri. Tää on niinku se, mistä tää silmäkarkki oikeesti alkaa. Mut vähän harmittaa, ei oo kaveria täällä. Se harmittaa, että ei oo kaveria mukana. Mut tässä on hauskaa tosiaan sukkuloida kaverin kanssa. Ja tää on just tää seuraava kohta, missä mua aina tulee kylmät väreet. Mä yritän olla ihan hiljaa ton seuraavan kohdan aikana. Mulla tulee aina kylmät väreet tässä. Oh, Kirby's Adventure. Joo, mä näin sitä pikkasen. Koko purkki ananasta. Ja ai sä laitat sen meatwurstin, vai mitä se oli, jotain salamia, jauhista ja kanaa. Yhteen pizzaan, plus ananasta. Kai sä otit siitä kuvan, koska sit me voidaan kiusata sillä niitä omituisia olmeja, jotka ei muka tykkää ananaksesta pizzan päällä. Siinä meni loput teet. Oli muuten pikkasen punajaa teen pohjalla. Myös aina juon teetä roimasti punajaa lisäten. Koska se on hyväksi kurkulle, kun striimaa pitkään. Ei ku kanaa, jauhista ja salamia. Ja ananasta. Okei, okay. Ja tosiaan tor jatkuu. Jotain kävi. Sähköt poikki. Matot riekaleiks. Sad violin. Okei, okay, mä taisin just hukkua emoteihin. Jotain tapahtuu. Sotakoneet. Ampuu laasereita. Myrsky jyllää. Ananas 6/5. Jep. Kasekki, mä tykkään ananaksessa pizzassa. Hei Edeni, kiitos paljon seurannasta myös. Mä oon aloittanut kokeile tekee keittiöstriimejä. Nyt ei pari viikkoa tehnyt vielä, mutta mä tein yhden pizzastriimin. Me tehtiin pizza, missä oli sit loput ananas. Meillä oli eeppinen polli sillä striimillä. Sillä pistetäänkö tähän pizzaan ananasta vai ei? Ja se oli kyllä semmonen sota, siis sen ananaksen puolesta ja vastaan. Se oli tosi lähellä, siis
ei ananasta, oli johdossa varmaan tunnin. Meillä tosiaan oli se polli aika pitkään. Saatiin, siinä vaiheessa, kun tuli 100 ääntä täyteen siihen polliin, se oli aika epinen striimi tosiaan, niin siinä vaiheessa itse asiassa ananas, joo, voitti juuri, se oli tyyliin niin 52 vastaan 48% tai jotain. Loput siihen pizzaan meni kyllä ananasta ja se oli hyvää. Ananas on tärkeämpi pizzassa kuin pizzapohja. No mä kyllä sanoisin, että mikään ei ole niin tärkeää kuin juusto. Kaikki alkaa juustosta. Tää on kans silleen, mä voisin ottaa tässä pari screenshottia itseasiassa, koska tää kohta on niin nätti. Tää on ihana, jos sulla on kaveri mukana. Tässä voi vaan niinku juostaa silleen, ooo tää peli, tää väripaletti, kaikki on niin ihanaa. Paljonko nyt on katsojia? Mä en yhtään näe, koska mulla on kaikki ikkunat vähän silleen limittää, lovittaa, peittää toisella. Mulla ei aika, mikä verran täällä on katsojaa, mut mä nyt vaan jatkan. Hetkinen, tuliks mä tulin tuolta, nyt mä pyörin tässä ympyrää niin pitkään, että mä menin ihan sekaisin. Rusinat! Mahtavaa. Tässä on tää yksi kivi, jota mä aina luulen, että tää näyttää naamalta. Silloin kun mä eka kerran pelasin, mä olin, että tää näyttää naamalta, kun tossa on nenä. Tässä on otsa. Tää on niinku naamaprofiilista, tossa on suu ja täällä on nyt hyvin pikkuinen leuka. Toi näyttää aina naamalta. Mä olin sen, aah, naamakivi. Rusinapullat. Aah, mulla on jotain pullaa pakkasessa, mutta niissä ei kyllä rusinoita. Ja ne saattaa olla vähän vanhoja, kun se noista laskee sulta. Nice. Joo, mä yritin kun en sitten ollutkaan menossa äitienpäiväksi katsoa sukulaisia tai mitään, ja kelasin, että hei, mä voin vetää oman pikkustriimin tossa niinku ennen täältä, ja sitten yrittää usuttaa jengiä tänne näin, saada vähän enemmän näkyvyyttä Suomi-striimillekin. Rusinat ei ole missään hyviä, mut Simassa? Simassa? No itse asiassa mulla on ihan yksi ja sama, onko Simassa rusinoita, se on, ei mulle Simaa kaada, jos siinä on tai ei ole. Jos on joku, missä mä en siedä rusinoista, niin se on rusinoita, niin se on maksalaatikko, mutta mä en siedä maksalaatikkoa muutenkaan. Se on mun mielestä aivan karkseet. Okei, eli nyt me mennään... mä en muista, mikä tän kentän oikein nimi oli, mutta mä kutsun tätä yleensä akvaarioksi, kun tää on vähän tämmönen vedenalaisen näköinen. Täällä ei itse asiassa oikeesti ole vettä, täällä on vaan näitä täällä meriheiniä, niin... Vähän yksinäistä kyllä, kun ei oo kukaan... Tää kenttä varsinkin on kiva, kun kaveri mukana. Joku soittaa taas per... olisi pitänyt lisätä cooldownia noihin ääneefekteihin. Kohta kyllä lähtee Sickness must be purged. Kohta lähtee kyllä ääniefekteistä äänet veke. Mä yritän päästä tänne luolaan sisään tai tähän juttuun sisään. Vähän hankala joskus säätää, mutta täällä oli yksi power up. Maksalaatikossa pitää olla rusinoita. Tääkään. Mulle se on ihan sama, onko niitä voi ei, koska maksalaatikko on joka tapauksessa sen karraseita. Mä oon toisaalta ehkä semmonen tämmönen outo ihminen, joka tykkää lihaperunamössöstä, eli lihaperunasusen laatikosta. Mä en oikein muita noita laatikkoruokia tykkää ollenkaan, mutta lihaperunasusen laatikossa. Okei, nyt mä tippusin. Tämmöistä lentää. Tää on yksi power-up täällä jossain ihan super ylhäällä. Itse asiassa näistä heinistä saa lentoenergia kanssa, niin tässä voi vetää näitä ympärillä tälleen, että sitten päästä tänne seuraavaan tasoon, eli medusoihin. Näiden päällä voi kans jäädä vaan chillaa, että päällä tai näiden sisällä voi jäädä vaan niinku pykiin, jos osuu. Alright, sit mennään taas ylös. Täällä on yksi power-up täällä ihan ylhäällä, niin mä käyn sen shame poimimassa. Shame! Ei no shamea mua shame taas. Yrittääks joku vielä? Yrittääks joki vetää joku muu vielä tänne sisään? Ei oo tosiaan näkynyt ketään. Ei oo ketään näkynyt täällä. Vähän yksinäistä. Seuraava osuus tosiaan on aika kiva, jos on kaveri, koska se on vähän sellainen paskat osu. Meitsi joutui poistumaan nukkumaan, että jaksaa huomenna töissä ja jaksaisi jopa striimata töiden jälkeen. Okei, hei Kasekki, hyvää yötä ja kiitos paljon sen. Täällä on joku! Onks tää joku, joka mun pitäis tuntee? Päivää. Hei, silloin kans neljännen kerran takki. Onks tää joku, joka mun pitäis tuntee? Mä nyt lirkuttelen tässä, niin voitte katsoa mun ikonia. Tää ei sano mitään. Hei, mä näen sen ruudun. Tässä on joku. Mä näen sen ton ikonin tossa sen rintakehässä. Tää on varmaan AFK. Tää on joku, mut jos... Okei, ei oo joki. Mut se on nyt varmaan AFK tai jotain, koska se ei nyt vastaa ollenkaan mun lähestymisyrityksiin. Sä oot samalla alueella, mut tää on nyt joku muu. Tää on vaan ihan super AFK. Mä nyt ehkä vaan jätän sen tohon noin. Mä nyt vaan tässä yritän lähennellä, mut... On mä nämä tykkii sitä ympäriinsä vähän työntää, mut ei se vastaa. Pelaaja on ehkä jääkaapilla. Joo. Nyt vaan jää häiritsee, kun tulee sit toi valkoinen. Jää toi tommonen valkoinen hehku tonne alas.
tarkoittaa, että mä nyt jätin mun kaverin sinne, mutta ei voi mitään. Nyt sitten ottakaa tuolista kiinni. Ottakaa äidistä kiinni. Että tulisi kiiriä kakkaa. Siellä yksi matto oli jo itse asiassa. Mitähän sille käy? Hirmoinen sotakone. Ei! Apua! Mulla ei ole yhtään lentoenergiaa, niin mä oon nyt ihan silleen maan vanki. Taas tuntuu, että olisi pitänyt mennä valkoisena. Pitänyt mennä valkoisena, että se olisi vähän saanut huijattua. Mutta ei voi lentää. Jos tämä peli on metafora elämälle, tämä lähestymisyritys on metafora sun deittailu. Ei nyt vielä. Täällä on vielä kuinka monta tuntia maratonia jäljellä, kuin 20 tuntia. Mihin asti niitä slotteja nyt oli? Niitä oli vielä niin kuin huomisen puolelle ihan hyvin. Ei sitä nyt vielä. Okei. Nyt siellä on searchlightit menossa. Mä yritän sniikkaa. Mä en ole ihan varma, oliks täällä yksi vai kaksi power-uppia tässä seuraavassa osiossa. Muistaaks joku, oliks täällä toinen, niinku tästä eteenpäin. Oliks täällä toinen power-uppi, vai oliks se vaan se yksi, mikä oli niinku tavallaan täällä puolella, missä mä nyt on. Näitä se tos, kun toi hiekka meni tolleen niinku. Oli semmonen ripple effect. Neljältä huomisaamista olisi tarkoitus lopetella. Okei. Okay. Eli mä en rupea tekemään matikkaa tähän aikaan illasta. Ollut 25 tuntia, ei! Oi, mun asiat tulee joku suoraan päin. Apua. 25 tuntia herellä putkeen. Saattaa olla pieni väsymys sallittu, okei. Okay. Ehkä tämän kerran sallittua. Koko ajan katsellut maratonia. Iish! Oi, tossa lähti yks kans. On nää jännä kakka hetket, täällä pitää vähän sniikkailla. Noi ei ihan tykkää pienistä kaapukavereista. Täältä sit lävitse. On kyllä hidas olo, tämmönen niinku maahan vangittu. Ei! Toi oli vähän liian lähellä, mutta se ei huomannut mua. Maahan vangittu olo, kun ei pysty lentämään. Tässä ei saa, mä en tosiaan saa mistään lentovoimaa tällä hetkellä, niin tää on nyt... Mulle tuli yksi power-up seinän takana tuolla kohta, niin mä ehkä saan siitä pikkasen jotain takas. Niin, sit voi pikkasen lentää. Viiveyden 2 tuntia unta ja työvuoro siihen päälle hieman väsyttää. Oh man. Ja mulla oli eilen kahdet pirsket. Oli ihan hauskaa. Oli yhden kaverin synttärit ja sitten piti mennä toisen kaverin luo katsoa Euroviisuja. Tosiaan meillä on semmoinen tapa, että tavataan vanhojen koulukavereiden kanssa vuosittain ja katsotaan Euroviisut yhdessä. Epäironisesti. Ollaan tarpeeksi vanhoja, voidaan katsoa Euroviisuja epäironisesti. Täällä pitäisi olla yksi power-up, täällä ihan jossain tässä huudella. Mä oon niinku, ei tuolla se on. Muistan aina, että se on niinku täällä puolella, mutta sitten mä usein menen siitä ohi. Jos tässä olisi pikkasen lentovoimaa, niin se olisi kiva. Koulukavereita, mitä ne on. Oh, mä sain huivia! Hei, tuossa sai täydet lentovoimaa. Nyt mä säästän tätä lentovoimaa niin kuin viimeisiä Mars-patukoita. Niin mennään tosta tonne ja sit tuvutaan, mikään ei käy selkään kiinni. Tosiaan mä nukun johonkin 12:30 tänään. Tuli 3 yöllä kotiin. Kiitos Miitsi kyydistä, by the way. Okei, ja nyt lähti. Vähän. Lennellään sit ilmaan, yritetään mennä tästä näitten yli, niin ne ei huomaa, ja myös ilma, että mun lentoenergiat loppuun. Mun hammenet on superkorkealla, niin tää pitäisi olla aika hyvä. Iiish, nyt tullaan. Ai kato, ne ei edes huomannu mua. Joskus on se, että ne on ihan sun kirtereellä niinku hengittää versensejä, mut... Ja sit tohon tulee semmonen iso semmonen voimakenttä, joka heittää ne pois. Ja ne ei edes huomannu mua. Tää oli vähän antikliimaksi. Vähän semmonen fiilis, kun juon tuon teijät vähän turhan nopeasti, niin pitäis mennä vessaan. Ei kerkee. Pelataan videopelejä. Sain on taas vähän storia. Siinä on taas meidän esi-isä. Mä en ole ihan varma, onks tuo oikeesti jotain nimeä. Mä kutsutaan esi-isäksi. Okei. Okay. Jotain ikävää tapahtui. Tää oli ensimmäinen kohta, missä mun rupes vähän niinku... Vähän tuletti palissiin, kun pelasin ekan kerran. Eli siellä meni kaikki NS-paskaksi ja sitten eroosio lähti käyntiin. Peitti kaiken alleen. Tuulet puhaltaa hiekkaa. Myös kaikille, jotka juuri tulivat tänne. Mä haluaisin hirveästi näyttää teille mun kissoja, mutta ne ei oo nyt täällä. Mä luulen, että ne on partsilla edelleen pykimässä. Mulla on tosiaan kaksi kissaa, jotka yleensä kun mä striimaan, niin mulla on jompikumpi täällä kameralla katsomassa.
mä voidaan katsella niitä kissoja, sit mä voin tökkiä niitä aina vähän väliin. No, mulla on ollut tommonen kissapetitus mun toisen näytön takana, niin ne on se himmaa siinä. Tai eipä ole juuri nyt. Hey Sissy, I'm in Nick's Fox. Yes, I'm streaming in Finnish now, so this channel chat is mostly in Finnish though, so please bear in mind. Koirat! Mä halusin niin kyllä koiran, siis mä niin halusin jonkun pienen summan koiran. Sen kuvassa koiran, mitä mä vielä jaksan itse nostaa, koska mulla on aika tämmöset nuudelikädet. Mut ei mulla, en mä pysty pitämään koiraa, kun 8-9 tuntia yleensä töissä on päivittäin, niin olisi oikein voi. Häippä se nukkuu, hei! Koiran way to go. Hei, nyt mä päästiin tänne turnimestaan. Tää oli se, minkä mä otin vahingossa siinä chapterissa aiemmin. Kiitos seurannasta ja kiitos seurasta. Kiitos katselusta. Alright, nyt me päästiin tornikenttään. Ja tässä on pointtina päästä tonne tornin huipulle. Se tapahtuu silleen, että täällä on juttuja. Täällä on itse asiassa tonne tornin päälle on mahdollista päästä ilman, että tekee mitään noita mekaniikkoja, mitä täällä kentässä muuten on, joilla niin kuin pääsee eteenpäin. Siinä on itse asiassa mahdollista, joko valkoisella kaapulla voi kiivetä suoraan, koska se on vaan huijausta koko valkokaapulla joka tapauksessa. Mut jos sulla on kaveri, jos sä oot punakaapunen, mut sulla on kaveri mukana, niin silloin tonne voi kans lentää ihan niinku tälleen kylmiltään, kuiviltään suoraan. Mä oon kerran mennyt sinne punakaapusena ylös ilman, et tekee näitä varsinaisia ason mekaniikkoja ollenkaan. Koira peräsi hyvin 8-9 tuntia yksinään, pentu toki vaikeampi. Joo, okei. Okay. Tää mesta on vissiin tämmönen vähän niinku arkistotyyppinen paikka, ja täällä nyt kerrotaan minun tarinani. Eli mitä tässä tehdään, niin täällä nousee tää veden, tai mitä tää nyt onkaan. Tää jotain power-up-vettä tai jotain, koska tästä on loputonta power-upia, kun tänne vaan käy vähän dippaamassa. Niin sitä pitää nostaa tätä veden tasoa, niin sit pääsee lopulta lentää tonne tornin huipulle. Se jatkuu ja jatkuu tonne ihan ylös asti. Joo, mut se on vaan kun asuu yksin, niin se vähän hankala. Etenkin just se, että jos pennu ottais, niin silloin pitäisi olla pitkä loma ja varmaan joku muu kanssa. Sitten vähän katsomassa sen koiran perään. Seks vähän hankaa. Etenkin jos tuleekin sitten jäätyy vähän töihin ja tulee semmonen 12 tunnin työpäivä, niin ikävä jos se koira on siellä kotona niin kuin jalat ristissä. Kissat on siinä mielessä hyvä, että niillä voi jättää vähän ruokaa ja vettä. Ne pärjää itsekseen aika pitkään. Kissat on vähän kuin monekasveja. Okei, tässä lähti seuraava setti. Täällä ei ole taaskaan ketään. Aivan. Tää on vissi joku Metal Gear Solid Kodekin ääni. Vice, you dumbass! Toi on kyllä yks mun suosikin ääniefektis. Mä ajattelin, että mun täytyy sit Kainen Raivo-klipistä tehdä pari ääniefektiä lisää. Siinä on pari muutakin hyvää lausetta. No joo, mut nyt me lähdetään ylös. Mä luulen, että nyt me mennään tästä läpi. No mut ne on! Siis ainakin jos vertaankin koiriin, jotka on niin super high maintenance verrattuna vaikka sain. Mä taidan nyt vaan tehdä nää kaikki mekaniikat niin kuin suunnilleen pitäis. Tuolla yksi semmonen hauska piirrotettu juttu, mikä voisin näyttää ihmisille, jos joku on tätä pelannut, mutta ei oo vetänyt vielä dataprossaa. Niin, tässä pitää vaan pari tasoa lisää avata tätä vettä, tai nostaa tätä vettä. Että saa semmoisen hauskan jutun. Kinen seuraava. Oi! Nyt tuli toi valas. On tämmönen valtava mattovalas. Sen päällä voi kans ratsastaa, jos siltä tuntuu. Tosi mä ajattelin vaan lähteä tästä. Sen seuraavan tason, missä mä tähän näin ensiksi vähän lepäämään. Oi! Oh, katos, tämähän oli kätevää. Siellä oli tommonen. Tuo siitä vähän lisää lentoenergiaa, sit mä voin täällä platformilta hyppää suoraan tonne seuraavalle tasolle. Jep. Tänne. Mä oikeastaan tykkään aktivoida näitä, vai noin jotain hautakiviä, aktivoida ne silleen, että menee oikeasti niinku niiden lähelle. Ne voi kans aktivoida silleen, että tekee tuon ison puhekuplan. Käy se näinkin. Hei, kohta kaikki valmiina. Toi valas lähti alaspäin. Jos se valas olisi lähtenyt ylöspäin, niin se päällä olisi voinut ratsastaa tuon niin kuin ilmassa, mutta se lähti alaspäin, niin mä lähden tästä suoraan ylöspäin. Täällä on semmonen piilotettu. Kiitos Pade mainoksesta. Täällä on semmonen piilotettu juttu tuolla vähän syvempällä vedessä, mutta mä luulin, että sieltä saa
kaiken irti, jos sä oot ensiksi aktivoinut koko tän leveliin, niin mä käyn aktivoimassa tuon viimeisen testan. Tää on mun mielestä ihana tää, niin kun tää tulee tää matto tälleen. Mä tunnen itteni tosi tärkeäksi, mä saan punaisen maton eteeni. Mä käyn aktivoimassa tuon viimeisen, mikäli ei pyhätty tai seinä, teos, whatever. Mä aktivoin tän ja sitten me käydään katsoa se salainen huone tuolla vähän alempana. Voi mennä hetki, mä löydän sen, koska se on vähän ilossa. Hei, nyt. Uusi seinäkuva. Ja nyt mä luulen, että on täysvesi. Joo. Nyt tästä pitäisi päästä helposti tonne katolle. Mutta nyt mä lähden etsiä sen salaisen huoneen. Maksettu mainos. Tää on kyllä ehdottomasti mun lempipelejä edelleen. Et kyllä mä pystyn pelaamaan tätä uudestaan aika monta kertaa. Ja mulla tulee aina, mä rakastan näyttää tätä ihmisille, jotka ei aiemmin nähnyt. Mä pistin mun miesystävän kanssa pelaa tän ja se oli ihan... Mä olin ihan otettu, kun se oli niin otettu. Nyt pitäis löytää se salainen huone. Mä en ole varma, miten syvällä se nyt on. Tää on semmonen pikkunen ovi täällä jossain seinässä. Se on vähän sellaisia salaisuuksia. Mulla se on ehkä vielä syvemmällä. Tiedän, että toi valas tuli sieltä. Ei, tuolla se on. Tuolla on. Jos jengi on pelannut niitä kahta tätä peliä, edeltävää peliä, tai samalta kehittäjältä, niin täällä on sellainen pieni throwback toiseen niistä. Mä en ole itseasiassa pelannut niitä. Mulla on Flow ja Flower. Mulla on ne molemmat pleikkarilla, muistaakseni. Mutta mä en ole pelannut niitä. Tuolla se menee. Mutta joo, täällä on yksi power-up täällä takana. Tuitosta. Tässä on tosiaan viimeinen tämmönen seinäkuva. Jos näitä kerää tota achievementia varten. Sitten täällä menee tää. Tää on itse asiassa nimeltään The Ancestor, muistaakseni. Jos tästä on kans joku achievementti, että löytää tän. Tää on mun mielestä, onks tää sit Flowerista vai mistä tää on? Roidi oli vaivika pleikkari kolmelle, tää laadenne tuli siinä sivussa kokeiltu. Mä luulen, että tää on itse asiassa siinä mielessä, olisiko tää ollut jopa silleen cross-platform, että jos sä oot tän joskus ostanut pleikka kolmoselle, niin sä pystyt tän HD-version lataa kans pleikka neloselle, niin kuin silleen ilman, että sä ostat sitä uudestaan. Ja jos sulla on pleikka nelonen, niin kannattaa katsoa, että onko se saatavilla vielä sulle. Niinku ihan ilman, että ostat sitä uudestaan, jos se on siellä kirjastossa, se voi hyvin ollakin. Koska mä tiedän, että kun mä oon ostanut tämän pleikka neloselle, niin sit kun mä pelasin kolmosta tossa, pelasin itse asiassa kaverin kolmosta, mulla sen pleikka kolmosen siis konsolilla ainassa, en oo ite ikinä omistanut sitä, niin katsoin, että siellä on mun pleikka kolmosen kirjastossa, tää on niinku pleikka kolmosversio, ei. Siis res on isompi. Mä luulen tekstuurit paremmanlaatuiset, mä en tiedä onko animaatio parannettu. Mutta ei sillä ole niinku uutta sisältöä tai mitään sellaista, että ei ole niinku... Hei, Aldria, kiitos paljon seurannasta. Täällä oli yksi power-up, täällä jossain sivussa vielä, minkä mä oon itse asiassa missannut ihan täysin. Nyt tuli just mieleen, se on myös vähän syrjässä. Se on tommosen niinku seinän pohjalla. Täytyy löytää se vielä ennen kuin mä menen tonne eteenpäin. Mut joo, ei ole niinku mitään lisäkenttiä tai sellaista. Tietääkseni. Täällä pitäisi olla yksi. Missähän se on? No itse asiassa mä en nyt kyllä tarvii noita kaikkia power-uppeja, mä ehkä nyt vaan jatkan matkaa. Mä nyt jatkan matkaa, mentiin. Let's mentiin. Okei, okay, eli nyt me ollaan ilman päällä. Eli nyt meidän pitää vaan tuolta aktivoida toi seuraava kivi ja sitten me päästään seuraavaan kenttään. Nyt on itse asiassa viimeinen kenttä edessä, että jos joku haluaa vielä yrittää snaippaa tähän mun peliin, niin vielä chanssi. Oh, Adriel on tää levy pleikka kolmoselle, okei. Okay. Joo, Apsu on sama, se ei oo sama studio, mut siinä on mun mielestä sama ohjaaja ja sama toi säveltäjä. Niin, mulla itse asiassa on se Steamissä. Niin, mun on pitänyt pelata vaikka kuinka pitkään aikaa. Mä rakastan sitä soundtrackia, koska se on tän soundtrackit ja Apsun soundtrack. Ne löytyy Spotifysta. Mä oon sieltä popittanut niitä aika pitkään. En ole Absolutia pelannut. Se on niinku sarjassa, me pitäis kokeilla joku päivä. Miitsillä on PS3-version levynä. Osti silti PS4-versionkin levyllä. Nice. Collectors gotta collect, right? Okei. Okay. Nyt meille näytetään mun viimeinen kohtaloni. No itseasiassa tässä on tää koko tarina, eli meitsin pieni vaate, punainen kaapuolio aloitti tuolta. Mäen huikulta. Kiipesi siltoja yli mahdollisesti kaverin kanssa tai ei. Sitten mentiin kaupungin läpi, sitten tultiin alas ja sitten mentiin vielä ja alemmas. Siellä on toi. Hei, tuo R.
Hei, kiitos pitseistä. Se päti ylös turkia ja nyt olisi vuori luvassa, paitsi siellä tuulee. Huipulla tuulee. See you, AKR. Thank you very much for the bits. Nyt mun hahmo todennäköisesti ajattelee, että hittoa. Nyt loppu. Mä en enää mene. Joo. Viimeinen kenttä, jos joku haluaa yrittää yhdistää tähän samaan peliin. Viimeinen mahis. Mun pitäisi ottaa vähän hiljaisempaa. Mulla on vielä tunti aikaa tässä melkein. Tää on just tämmönen vähän alle 2 tunnin peli. Tosi hyvä, jos törmäisi johonkin toisen pelaajan siis. Täällä on vähän yksinäistä. Ainakin mulla on hyvän mittainen toi huivi. Mä tiedän, mut nyt jäi yksi power-up ottamatta tuolta alhaalta, mut mä pärjään. mä voisin ottaa sellaisen, jos siis jää aikaa yli, niin mä voisin ottaa sellaisen valkokaupusen pelikerran työn alle. Mä en kyllä pistä itteeni speedrunnaa tai mitään, mä en pysty speedrunnaa, se on suunnilleen kaikkea sitä, mitä mä en pelaa. Mä oon tämmönen hidas fiilistelijä, niin siksi enkö pysty speedrunnaa. Kädet ristissä, jos ei muuta. Joo, on mun toisaalta siis onhan muuta spleikkari kuin muitakin pelejä, mut en tiedä sopiko suosikkipeleihin, jos kokeilee esimerkiksi sitä Flowta tai Floweria. Mulla on itse asiassa toi Nierian levy kyllä, Nier Automaatan levy täällä sisällä. Ja se on, sanoisin, että se on mun suosikkipeli tältä vuodelta, että se on iskenyt erittäin kova. Mulla on se vielä kesken, kyllä mä oon pelannut siitä vasta ton C-lopun itselleni. Nyt tuli vähän kylmä. Tässä on magia, kun tässä vaiheessa niin tää ohjain siis värisee ihan jatkuvasti. Hahmolla on kylmä. Also, tässä on motion controls tullut kameralle, mutta en oo ikinä käyttänyt. Musta tuntuu, että tästä tulee vaan huono olo, jos niinku rupeaa kääntää kameraa tälleen näin. Mä pelan aina toi ohjaavaa sylissä. Oo, sä jäit tähän! Aldrian, et sä koskaan pelannut tätä loppuun vai? Do it! Do it! Koska täällä tulee se niinku magein juttu, se loppuu ihan sellanen, että oh, take my breath away. Täällä lentelee jotain matto-olioita kaukana. Oh-oh! Ja sotakone tuli ja söi pienet matot. Siellä on tosiaan toi vuori, et sinne pitäis nyt jotenkin päästä. Tuo tippuu just yksi matto. Oh no! Oh no! Aa, tuli joku ihme jumitus. Oh no. Mulla itse asiassa tässä kohtaa, nimenomaan tässä kohtaa, missä mä nyt oon. Mä jäin tähän jumiin tosi pitkään. Koska, no mä näytän ihan just minkä takia mä jäin tähän jumiin. Silloin kun mä ekan kerran siis pelasin. Pelasin silloin tosiaan striimillä, et sit kyllä jengi kertoo mulle mitä pitää tehdä. Koska mä lähdin tästä vaan puskee. Tälleen näin. But oh no, kylmä ja ankeeta ja kaikkea. Tuolla on hetkinen. Mulla on yks tommonen juttu. Näissä saa pikkasen voi lämmitellä tässä näissä jutuissa. Tosiaan mä jäin tähän jumiin, kun mä olin, että eikö mun pidä mennä tähän suuntaan, kun eihän tässä pääse, kun toi vaan puskee mut niinku taaksepäin. Mä luulin, että tää on niinku semmonen skriptattu juttu, että tiiätsä, tää on niinku kentän raja, ja mun täytyy mennä jotain toista kautta. Mut ei se itse asiassa ollutkaan niin tässä. Pitää, kun tuolla tulee aina välillä toi kova tuuli, niin pitää vaan mennä näiden käärmekivien, ne on niinku käärmeen muotoisia. Ja mennä vaan niitten taakse hetkeksi. Tuli pelata eka Kingdom Hearts tällä viikolla. Oh no! Nyt mä lähdin tuolta liian nopeasti tuolta kiven takaa. Oh no. Mä yritän lentää tuohon seuraavalle kivelle. Oli jo kauheasti enää lentoenergiaa, mutta pääsen just tuon taakse ennen kuin seuraava tuuli alkaa taas. Vaikka se pelata, kun saanut synttäreiksi HD-puutosta plus 2.5 Final Mixin PS4:lle. Mä en oo ikinä pelannut Kingdom Hearts. Kaverit yleensä vähän nauraa mulle, kun mä en oo tosiaan ikinä pelannut Kingdom Hearts, mut ne jää jotenkin välistä silloin, kun ne tuli. Ja se tuntuu, että ei oikein viittynyt sen jälkeen. Mä taidan odottaa tän kiven tällä puolella. Tässä voi mennä joku kiven taakse tai kiven eteen, kun toi tuuli alkaa, niin sit se ei heitä sua all the way taaksepäin. Ota nyt tossa vaan hetken. Tuuli lakkaa. Jatketaan. Mulla ei ole yhtään lentoenergiaa nyt, niin on kyllä vähän semmonen siiveten olo. Mut mä yritän päästä ennen kuin tuuli alkaa, yritän päästä tonne solaan. Ei! Okei, mä yritän tähtää tuon kiven. Yes. Osun ainakin kiven, se heittänyt mua niinku koko pitkän matkan tonne kauas. Tukoksa niitä pelaamaan, okei. Okay. Kuka on päässyt huipulle tässä? Määritä huipulle.
kyllä, mä oon tämän ainakin loppuun pelannut, kun siinä aika huipulle mennään, mutta onko se joku munkin huippu, sitä en tiedä. Mutta tää on tämmönen hyvin melankolinen hautausmaa täällä keskellä lunta. Nyt ei, missä se vuori on? Yleensä aina toi vuori on semmonen niinku maamerkki. Nyt ei kyllä edes näy. On se tuolla päin varmaan. Varmaan tuolla päin, mutta en näe. Jatkan vaan eteenpäin. Ei tarvitse pelata itse kaikkia pelejä, kun voi vaan katsella striimejä. Joo, mä oon kanssa todennut samaa, kun ei rahkeet riitä, ei energiat eikä aika riitä siihen, että kaikkea kiinnostavaa pelaisi. Niin. Esimerkiksi nythän tuli tuo, mikä Persona 5, ja tuli ulos tässä vähän aikaa sitten, niin ajattelin, että mä suosiolla jätän sen huomiota. Nyt mä katson jotain kavereiden striimejä. Katon ehkä jonkun Let's Play jossain vaiheessa, mutta ei mulla riitä aika sellaisen 100-tuntisen peliin itsellä ollenkaan. Näytti hyvältä. Ne Kingdom Heartsin näytti hyvältä, kun remasteroitu. Joo. Nyt kun puhutaan remasteroista, siis mähän odotan Final Fantasy 12, sitä HD-versioa. Se tulee heinäkuun puolivälissä, muistaakseni, Pleikka neloselle. Ehkä voi hyvin tulla Steamiin. Square on pistänyt aika paljon pelejä Steamiin viime aikoina, niin voi hyvinkin tulla sinnekin. Mutta odotan tosiaan kuin kuuta nousevaa sitä. Se on niin seuraava semmoinen pelijulkaisu. Vähän merkittävä pelijulkaisu, mitä mä odotan. Final Fantasy 12. Remaster. Se on mun suosikkeja siitä sarjasta. Mä tiedän, että se jakaa mielipiteitä, mutta se on kyllä mun suosikkeja. Ja siellä on se kuu nouseva, mitä sitä tässä odotellaan. Nyt on kyllä vähän yksinäistä, mutta hei, täältä täytyy pieni matkaajan lohtu. Viimeinen huone. On kyllä kuullut hyvää Persona Femmasta, mutta siitä tuli silloin, kun se länkkäriversio julkaistiin. Jei! Viimeinen huone! Antakaa mulle lentolippuja. Jes, tuli lentolippuja. Täällä on yksi tämmönen tarina seinä. Tää on niinku viimeinen tämmönen lämmin kiva paikka, että täältä ei koskaan temmeli lähtee, kun täällä on niin kiva ja lämmin. Oh, hei! Näkyy toinen pelaaja! Tässä näkyy toinen pelaaja! Täällä on jossain toinen pelaaja! Jes, mä en oo ihan yksin! E3 taisi olla kesäkuussa, eiks niin? Mutta mitä siellä sit tulee. Joo, Final Fantasy 7 remake. Se on tulossa, eikö siitä ole se tavallaan eka episodi, sehän tulee vissiin silleen pala kerrallaan, ettei niinku kukkynyttä, et sehän tulee vasta vuoden lopulla vissiin, siitä aikaa. Mä näin toisen pelaajan, mä näin pikkasen jotain valoa toisesta pelaajasta, mutta se nyt vaan hävisi jonnekin. Oi, tosiaan täällä kylmässä, niin täällä menee toi lentoenergia ihan hetkessä, et jos sä oot yksin, niin sä et saa kyllä lentoenergiaa takas millään. Päivää, kukahan sieltä tällä kertaa soittaa. Kaverit yleensä komboo nykyään kodekkiin ja sit jotain muuta. Soittaa pilareita jokoisen päivää. Se on toi pähkinämies, joka soitti taas nämä. Alright, sitten. Okei, nyt tulee se itse asiassa ikävin kenttä tai ikävin kohta melkein koko tässä pelissä. Tästä tullaan niin paha mieli. Joo. Tulee melkein kylmä tässä, kun katselee tätä menua. Tää on vähän niinku Suomen kevät. Vähän niinku meidän sää täällä Etelä-Suomessa tuossa viikon aikana. Joku löisi Power Rangers ääniefekti myös. Silloin kun oli se Power Rangers maratoni täällä Twitchissä, niin piti sen kunniaksi lisää Power Rangers ääniefektejä myös. Se oli ihan hauska. Tuolla menee pelaaja! Just näin! Ei! Okei. Okay. Se ei nähnyt sitä eikä se nähnyt mua vielä. Ei, mä pitää tuuli puskea mua taakse. Missä se pelaaja on? Nappaisiko se sen pelaaja? Ei, kyllä se pelaaja on vielä tuolla. On jossain. Siellä on toinen pelaaja! Onko tää ketään, mitä mä tunnen? Oma helposti tietysti ohjelma annoinkin tekee hirveän voimaa, pääsis vähän paremmin eteenpäin. Joo, mulla rupeaa peukku vähän kramppaa kohta, kun sitä tässä painelua aika paljon. Kohan toi, onko tää joku, joka mun pitäisi tuntea nyt? Siellä se jutskaa. Mut ollaan vähän kaukana. Tässä voi, jos menee ihan likellä toista pelaajaa, niin sit voi kans lämmitellä ja saada lisää lentovoimaa, mut on vähän liian kaukana. Antakaa mukaan lumilaki. Joo, tää tosiaan lentelee noita sotakoneita, niin sit täytyy mennä piiloon näihin. Kauhe, kun toi tuuli puskee vastaan. Täytyy mennä tänne näihin pikkukoppeihin. Piiloon aina. Pekka Pouta vain nauroi. Jep. Hetkinen, siinä vaiheessa kun sulla on niinku kaksi punaista pelaajaa ruudulla, niin mulla aina menee sekaisin, että mikä niistä on mun hahmo. Mutta mä tiedän, mun on tää, meillä on tää pitkä huivi. Jep, viikko sitten tää on suunnilleen Etelä-Suomen sää. Meillä tuli tossa vielä keskiviikolla sellas
räntä loska sadetta ja oli vain silleen, että ei oikeesti, mä muutan Espanjaan. Tässä tulee ihan väsyneeksi, siis tuntuu siltä, että mä en jaksa enää, mä en jaksa, mun jalat ei kanna. Ja sit ehkä mä vaan eläydyn vähän liikaa, mutta ei, tuot tulee tommonen juttu. Mä jään tänne koppiin, älä huomaa. Erillisen kerran kun mä pelasin tätä, mä seisoin tän kopissa ja sit mulla oli kaveri, joka oli niinkun, se just rynni tohon koppiin, mut toi sotakone huomas sen. Niin sit se sotakone itseasiassa niinku jotenkin dyykkäs tohon koppiin ja se nappas sekä mut että tämmösen kaverin. Ja mä olin, että no, why you do this to me? Pitäisikö tässä mennä varman päälle? Mä yritän tohon. Mä lentän. Hei, mä pystyn lentämään ihan pikkasen. No, se ei nyt kauheasti auttanut. Mä yritän mennä tähän koppiin. Ei! Nyt se nappaa varmaan mut kanssa. Se löysi sen kaverin, mutta se varmaan nappaa meidän molemmat. Jep! Oh no! No! Siinä meni mun kaunis täydellinen huivi. Just toi, että hitsi kaveri! Heitti mutkin turman suuhun. Näin, hypoteisesti pystyisikö ton kaverin työtä ulos tuolta? En tiedä! Ei! Ei vitsi, toi oli lähellä. Mun hieno huivi! Mun puhuttiin ehkä yksi power-up, mut oli kaikki saatu tähän mennessä. Emmetin kaveri, perkele, mä yritän nyt tökkiä siitä. No, mun vielä pikkasen huivi. Eipä niin, että silloin kauheasti enää mitään väliä. Ei! Tossa meni just tommonen searchlighti. Se oli vähän liian likellä. Tää näyttää kans, onko tää ykkös- vai kakkospelikerran kaapu tällä tyypillä? Vähän vaikea nähdä. Tuo on ehkä ykköspelikerran kaapu kans. Vaikea nähdä, kun se on vähän jäässä. Nyt päästiin turvaan tänne solaan. Ainoa asia, mitä tehtiin mutsin kanssa äitienpäivänä oli, että jatkettiin Californication-projektia. Okei, mitä siihen projektiin kuuluu? Äsin katsotte sitä vai? Kaverista tekee uuden huivin, joo. Minä teen sinusta kintaat. Paitsi, että näitä tyypit ei tarvitse kintaat, kun näillä ei ilmeisesti ole käsivarsia. Mä oon välillä vähän miettinyt, että mä tekisin taas Journey-ukkeli cosplayin. Kai mä sit vaan pistän kädet kaapuun tai taskuihin tai jotain, kun ei näillä ole käsiä. Näillä on vaan niinku jalat. Huivi. Vaikees kohta, no joo. Siis tässä pelissä ne ei voi kuolla, tässä ei voi niinku... Tässä ei voi tulla niinku loppuvastaan. Tässä ei voi hävitä. Et siinä mielessä tää on erinomainen niinku feel good peli. Jos siis kestää ne pari vähän skierimpää kohtaa siellä aiemmin. Et ei tässä niinku voi turviin tulla tota enempää oikeastaan. Me päästään näitä jäätyneitä meriheiniä pitkin tänne ylös. Ja ootan tuota kaveriksi. Ei oikein jaksa enää liitää, kun ne jäässä. Ehkä niillä on kädet piilossa. Tai sitten ne on jo taskuissa. Hei kissa! Siis tuli sitten kameralle. Mulla on kissa tossa lattialla. Tuli sitten tänne. Tuli sitten tänne. Me saadaan ehkä hei kissa tänne kameralle. Ostis. Herkeli. Hei. Mä aloitan heiluttaa mun kättä siellä suunnalla, että se tulis tuonne kameralle. Hei. Hyvä kattoo, mä oon idiootti. Hei, kaveri. Okei, meillä on kissa nyt sängyllä ja me saattaa tulla kissa tuohon kissaperille. Kohta tulee kissa. No niin, sieltä tuli kissa. Päivä. Ja se asettui just silleen, että siitä ei näe muuta kuin harmaata selkää. Hyvä kissa. Yritän sä tuota kameraa kääntää vähän. Minun kissa. Ja nimi on Mustis. Se ei ole koira. En nimeltä Musti, vaan se on Mustis. Täältä tuli Mustis. Mulla on kaksi kissaa, ne täyttää 7 vuotta tänä vuonna, niin... Ne on broideja! Meet my sword! Mulla ei kyllä miekkaa. Apua. Tästä pitää mennä ja ottaa suojaa näitten kivien ja muiden juttujen välillä aina, kun toi tuuli taas yltyy. Ei! Koska mut se heittää tälleen takas. Pitää alkaa varmaan nuolla pallejaan taas. Siin mun pää näitä Twitchistä, mulla on inappropriate content. Taida ottaa kyllä tässä näin, että tuuli menee. Jos toi kissa vähän asettuu, se kamera silleen, ettei se olisi kukaan pois. Jep. Yllättävän hyvin saa katsojaa, kun tulee pysikään päälle. No joke. Mut joo. Mulla on yleensä jompikumpi noista kissoista kameralla. Sekä pistää vähän valoa.
Mä en nyt just oikein jaksa saada kameran asetuksia taas. Joo, joskus ne molemmat... Joskus ne molemmat hengaa täältä strip. Oh, nyt tuli tullinaamannu. No, saatiin ainakin pikkasen turvaa tässä. Pitää äkkiä yrittää deportata ylös ennen kuin tuuli taas yrittää. Shame! Oh no, nyt ne shameaa mua. Hirveitä kaksi mielisiä viestejä täällä. Hetkinen, kumpi näistä on minä? Mä luulen, että se on toi, joka nyt jutskaa. Se on varmaan minä. Nyt tästä täytyy yrittää. Me varmaan lennetään. Joo, mä luulen, että me lennetään tonne alas. Ei, Piru! Okei, okay, walk of shame. Here we come. Jos tuossa on vähänkin hidas, niin se tippuu tänne alas. Tai voi tippua all the way tonne rotkoon, mikä on ehkä huojennus, mutta on, mä kutsun tätä nimellä Walk of Shame. Mutta sit tänne alas. Yes, kissakamera. Voi harmi paikka. Ei itse, te ootte kouluttanut Nightbotille hauskoja asioita. Okei, no päästiin takas ylös. Oli vähän noloa. Mä olin hieman noloa se. Eiköhän mä nyt siellä. On siellä kissa. Kummonen kissaleipä. Mä olisin ehkä tässä... Mun ei oikeastaan tällä hetkellä tarvii mun vasemmalla kädellä tehdä muuta kuin osoittaa tikulla eteenpäin, että hahmo liikkuu, niin mun itse asiassa siirtää vähän tota... Vähän valoa kissalla vähän. Se ei oo mustavalkoinen, vaan se on semmonen harmaa. Arvonta! Turbopug DX, vai oliko se 3DX vai DX? Veripele, eikö siellä ole joku Turbopug 3DX? 4 tuntia. Hei, Jeffrey, eikö sulla ollut niinku 2? Ei vielä. Tullu ihan hyvin pelattua siitä. So apparently the Nightbot in this channel doesn't seem to like caps. I think you get timed out for caps. Yeah. Oikea käsi kissa. Joo, tää kissa on vaan se, on siis mun toisen näytön takana, niin mä en kauheasti yletä siihen. Mä yletän ehkä just yletän suunnilleen just koskea sen arvoista peppua. Niin, ne saa yleensä siis olla ihan rauhassa striimaa, niin siinä ne möllöttää, köllöttää ja välillä, jos me helkeä sousin ylös, niin saatan käydä vähän niitä rauhoittamista. Kyllä se saa olla aika rauhassa. All right. Nyt tosiaan tää on tää viimeinen puristus. Mulla tutisee ja tärisee tää ohjain ihan täysillä, koska hahmo on ihan jäässä. Tässä voi vähän yrittää ottaa lämpöä, mutta ilmeisesti nää hahmotkaan ei enää lämmitä toisiaan. Eikä oikein jaksa huutaakaan enää. Ei oikein tuu enää mitään puhettakaan. Mutta eteenpäin mennään. Tähän ei jäädä. 2 slottia maratonissa, joka oli perjantai-iltana ja sitten oli tossa viime yönä. Nightly special. Miten meni nightly special? Mä katsoin, että oliko sulla joku semmonen polli, missä niinku siis kysyt, että mitäs pelaa. Mikä oli vastaus? Mitä tuli sit loput pelattu? Oh. Hei, kaveri! Älä jää! Älä jäädy! Ei, me mennään nyt! Me mentiin nyt. Tästä tulee aina niin paha fiilis, tulee niin semmonen surkuolo. Ei jaksa. Ja vuorikin kohta hävii näkyvistä varmaan. Me jäädään nyt tähän. Ja ilmeisesti tosiaan joku arvonta siellä menessä, niin... eteenpäin semmonen mummo lumessa. Jep. That's me. Voi mustis, kun sä nyt olet siinä yhtäkkiä aika söpönä. Joskus noista kissoista ei oikeesti näe kuin perseen, joskus ne nuoleskelee pieniä kukusiaan. Mut nyt se on ihan somana siinä. Hei, mun kaveri... Mihin mun kaveri jäi? Mä en edes näe mun kaveria enää, se on nyt tuolla jossain kaukana. Ja mennään nyt! Tähän ei jäädä! Ei jäädä! Ei jäädytä! Soul and Section, mutta tekniset ongelmat, voi ei! Päädyt pelaamaan Akiba Stream on Undead and Undressed. Okei. Okay. Mä oon nimen kuullut, mutta ei oo muuten peli mulle tuttu. Perus kesäpäivä Suomessa, joo, tää on juhannusparty. Mä en
tiedä, kuka tää kaveri on. Joki ilmeisesti yritti liittyä peliin, mutta mä en itse asiassa varma, oliko se... Se on joku random, okei, okay, joo. Tässä sitten, kun tää peli päättyy, niin sitten siitä tulee lista. Companions you met along the way. Sitten näkyy niitten noi reikkatunnukset. Pari ekstra peliä, okei. Okay. Sullekin joku random. Vedät sä samaa kenttää nyt, Joki? Joo, ei sit tullut deittiä täällä pelissä. Joo, nyt tulee tää, missä Jenni rupes vaan itkeä tossa. Sitten. Silloin kun tätä aikoinaan pelas, mä olin ihan Niagaran putoukset. Piti ottaa kunnon kasaan nessuja ja kaikkea. Mutta ehkä mä nyt kestän ilman, että mä rupen poraa täs ne. Liikun aina niin kauheasti peleissä. Esi-isät siellä vähän arvosteli meitä mumien jäärouva koko joukko niitä. Nyt lähtee. I'm out of here. Witness me. Tää on mun mielestä niin semmonen voimafantasia fiilis, ettei oo sekaan. Jeffrey, en oo siis mä oon cosplayannu, mut siitä on viimeisestä kerrosta varmaan 10 vuotta. En oo siis herran aika, mut itseasiassa eilen rupesin kelaa, että mä voisin mennä Robecoin tänä vuonna. En oo sielläkään käynyt varmaan 10 vuoteen, tai ainakaan 9 vuoteen. Vois mennä, ja vois ehkä jopa tehdä joku puvun. Ehkä Journey-puvun. Joo, tää on tää niinku voimafantasia-kenttä. Vapaata lentävää. I'm back. Täällä on tietysti tuon toi valopilari tuolla noissa porteissa, että se vähän kertoo, että mene tänne, mutta mä tykkään aina jäädä tänne huitelemaan. Mä haluaisin katsoa, että pääseekö tonne noin. Mä en ole ikinä yrittänyt niinku oikeesti mennä tosi pitkälle täällä. Katsotaan, pääseekö tonne kauas. Hei, siellä on lipukkeita päivää. Mä en ole käynyt koskaan näillä kivillä. Täälläkin voi mennä. Mitä todennäköisesti ei sit ollut? Joo, mä luulen, että viimeinen kone, missä mä käynyt, taisi kerran anime-konissa, kun tulin. Käväsin vaan pyörähtämässä silloin, kun se oli kaapeilu, oliko 2008 tai jotain. En oo käynyt herran aikaa. Kävin Robeconissa tosiaan joskus tosi kauan sitten. Paljon onnittelut Darra-pojalle Raflevinnistä. Mitä pääsis tänne mihinkään muualle? Tuntuu, että nyt kyllä vähän toi tuuli puskee. Mä en tarvitse päästä kyllä kauas. Mulla on yleensä aina tämmönen, että jos mä näen, että hei, mun pitää mennä tonne peliä varten, niin kuin pelin objektiivia varten, niin sit mä itse asiassa yritän kyllä katsoa, mihin muualle mä pääsen. Miten mä pystyn rikkomaan rajoja. Tässä pelissä on siis varsinkin se NS Journey-kultti, fanikunta, mikä myös täällä Twitchissä vaikuttaa, niin ne harrastaa paljon sitä, että ne menee täällä niinku rajojen ulkopuolelle ja etsii semmosia niinku... Menee niinku seiniä läpi ja etsii näitä out of bounds-juttuja tässä pelissä. Et se on vissi tosi iso juttu, mitä se fanikunta sitten tekee vapaa-ajallaan. Mun täytyy ehkä nyt mennä ton valopilarin läpi ihan vaan, että se lakkaa hohtamassa. Mä haluan mennä tän portin päälle, kun mä saan vaan tästä vähän lisää voimia. Mennään tänne ja sitten fiilistä. Tulee joku sateenkaarki aivalle, ei jessus. Nyt on kyllä semmonen voimafantasia fiilis. Tässä on vähän vaikea yleensä laskeutua näille pinnoille, kun tää on vähän turhaan herkkä liikkumaan, mut ei! Vähän meni omiin. Ei, nyt loppu sit energiaa, täytyy lataa tuolle. Mä haluan mennä ton sillan päälle. Ja nyt mentiin. Tää pitää yrittää itse, kun tässä ei oo noita lippulappusia vieressä. Ihan omalla voimalla, omalla taidolla yrittää päästä tänne ylös. Niin. Ei! Taas jäi vähän vajaaksi. No, piru. On täällä muitakin portteja, joiden päälle voi mennä. Grandiosa nosti usvametsän läpi sen valtavan muuren ylös. Kaikki usvat ja pilvet jää kauas alapuolelle. Joo, tää on siis niin semmonen niinku I'm the king of the world feelings. Niinku kaikki ne vaikeudet. Kaikki ikävät jutut, ne jää nyt taakse. Mä huitelen täällä nää mun valas- ja mattokavereiden kanssa. Ei kaikki. Mä tarvin nyt vähän lisää energiaa, koska mä haluan päästä. Antakaa mulle vähän jotain lentovoimaa. Tarvin lentovoimaa nyt. Otetaan tosta matusta, vaikka mä haluan mennä ton portin päälle. No, että porttien päälle on kiva mennä ja sit siellä voi vaan fiilistellä ja katsella alas. Ja... Tää on vähän screenshotteja, kun niitä aina tarvii. Ai, joku soittaa taas. Nyt saa kyllä uutta. Ei! Vice, you dumbass! Vice, okei, kai ne soittaa nämä. Okei, yes, nyt sain pysähtyä. Se on vaikea pysähtyä täällä, kun se on vähän turhaan herkkä välillä liikkuvaa, mutta okei, nyt me ollaan tässä näin nyt viilistä. Tuli sateenkaari.
kivasti tehty tuo lentäminen, oikeasti tuntuu. Joo, ja siis tosiaan, kun ei siinä tarvii, kun painaa yhtä nappia pohjassaan, niin lentää, jos päästään irti, niin se lakkaa lentämästä, niin ei kyllä vaadi siis silleen taitoja, mutta sitten siis tässä pystyy tekemään tosi crazy niinku lentorikkejä kanssa, etenkin jos niinku onnistuu nappaa power-upeja jotenkin lennosta silleen kätevästi. Joo, jatketaan matkaa. Enpä itse ottanut yhtään screenshottia. Olis pitänyt. Mä yleensä aina otan pari kuvaa tuossa matkalla, mutta eikä nyt. Halo, halo. Eiku pleikkarilla, hei. Olisikin ollut kiva mennä ton jutun yli, mutta kaarisilla yli, mutta ei nyt voinut, kun ei oo energiaa. Olisiko täältä jostain vähän energiaa? Ei, sieltä tuli lippulakkusia. Mulla on vähän niinku veden alla täällä. Tää rupeaa aina tulee vähän palakurkkuun, kun me itse rupeaa liikuttua vähän liikaa. Mennään vesiputosta, jos mennään tää läpi. Kai silleen, että I'm blinded. Eikö Suomella mene hyvin? Vai meneekö hyvin? Onko se läkkää vai mitä se tapahtuu? Mä en seuraa siis urheilupätkävertaa, vaan olen silleen, mitä on läkkää? Mitä tapahtuu? Kuka kaipaa urheilua, kun voi pelata videopelejä? Tai voi pelata urheilua videopeleissä, eikö se ole paljon parempi? Mä oon niin ihana tämmöistä. Mä oon hävittänyt sen mun kaveri ihan kokonaan, mutta se mua haittaa. Mulla on ihan tarpeeksi puuhaa täällä jo. Mä käyn kutemassa näitä medusoja. Stop making sense, you rusty boat, you're gonna be sorry. Maybe I'll rip your pages out one by one. Maybe I'll burn you like a, you know, goddamn furnace. Joo. Mä pelasin sen alkuperäisen Nierin tossa puolitoista kuukautta sitten suunnilleen. Mä oon pelannut sit vasta sen ekan lopun, et ei spoilereita. Mä haluan pelata sit vielä ainakin sen B-lopun, mutta ei mit oo ollut aikaa. Sitten pelasin automaatasta. Mä oon siinä C. B-lopun tehnyt. Kissa ei kiinnosta oikeastaan yhtään mikään. Kissa vaan zetaa. Mä voin vähän tökkistä tuossa kohteessa. Mä saan tämän parkkerattua tähän. Tän Ei, piru! Meni niin lähelle, ei saanut. Käydään hakee vähän energiaa tuosta vedestä. Takaisin ylös. Mä haluan heittää tämän hahmotoneen ylös tuonne silman päälle. Täältä saa ihan kohtalaisia screenshotteja. Mä tykkään niitä näistä kirkkaista väreistä, tämmöset niinku tosi kovan kontrastin värit on karkkia tästä. Tässä voisi vaan jättää tämän pelin niinku näytösäästäjäksi seuraavaksi pariksi vuodeksi taas. Maraton vastaan MM-kissat. Katsotaan, jos mä saan. Antakaa se hetkinen, kun mä tykkään. Doesn't you understand? Give me a sloppy kiss, Shadow Lord. Exactly. Just got the first screenshot. But on XP-sellä like nice screenshot, it's like I don't require any play crew when it's on the house. Lahistava. Okay, mun hahmolla tuli niin tylsä, että se istutti alas jo. Missä on kehräysmikki? Joskus ne saattaa nousta ylös, niin periaatteessa viimeinen itse asiassa mustis nousi ylös. Sitten se tuli tähän pyörään, se oli, että anna mulle huomiota. Sitten siinä vaiheessa, kun se rupes hieroon naamalsa mun mikkiin, eli mun mikki on siis täysin näin, niin silloin saatiin vähän kurinaa kans, kyrinää kuuluville, mutta ei sitten muuten kauheasti kuule. Mulla on itse asiassa, mulla on tommonen kissa ääniefekti. Se kerros ääniä, mutta se ei ole kauhean äänikäs. Now pull your head out of your goddamn ass and stop fucking helping us! I know. Yep. Mä ajattelin, että mä tekisin siitä vähän lisää ääniäfektejä myös. Mulla on vaan se feisty dumbass, koska se oli ihan hauska. Oh, okei. Kristallis itse asiassa käytti sen musta äsken. Mä en edes kuulu sitä, koska se on vähän vaimea. Mutta se käy kuulostaa sen ääni. Volumea. Ja mä luulen, nyt olisi ehkä aika lähteä. Me ratsastetaan vähän jotain valaa. Mä en oikein mennyt näillä valailla tänään ollenkaan. Tää voi niinku valaan sellais vähän huidolla. Tää on vaan tämmönen fiilistellä kenttää, että tää voi vaan jäädä. Okei, toi valas lähti huittelemaan pois. Mä oon vähän tän selässä nyt.
Mä taidan saada nämä liftin tältä valalta. No, ehkä me nyt sitten mennään tonne valoon. Tää on aina se kohta, missä mun rupee tulee alakurkkuun. Liikutun liikaa. Jorisasi, kiitos paljon seurannasta myös. Hauskaa nähdä paljon uusia nimiä. Täytyy käydä tutustua kaikkien kanavien kanssa tarkemmin sitten jälkeen. Joo, nyt mennään tähän vuorelle. Aleksanto, meinaat sä, mikä mikki mulla on käytössä? Mulla on Samson Meteor. Mulla on pari vuotta. Vähän kelannut, että pitäisi ehkä joku oikee mikki hankkia, mutta on palvelu ihan hyvin. Tää on aika halpis mikki. Mut se on vähän hankala jossain tapauksessa. Mä oon yrittänyt alkaa striimaa mun keittiössä, mutta tää mikki ei ihan toimi keittiössä. Tässä vaiheessa yleensä, jos on päässyt tänne niin toisen pelaajan kanssa, niin sit jengi yleensä jää tähän piirtelee juttui tohon lumeen. Ja yleensä on ollut tapana ja piirtää vaikka sydämen sille toiselle pelaajalle. Mä oon yrittänyt aina piirtää kukkia, mutta mä en tiedä, että saaks kukaan niistä ikinä mitään selvä. Mä yritän nyt piirtää pari sydäntä tässä näin. Missä sun nessut? Täällä on nessuja. Mulla on aina vessapaperia mukana, koska sitä voi tarvii, jos tulee äkillinen liikuttuminen. Mä yleensä pelaan just tällaisia, siis mun MMOiden lisäksi mä pelaan tällaisia tarinapelejä tyyliin. Viimeinen peli, mikä oikeesti kun se rikko mut ihan täysin, pelasin ton Vanishing of Ethan Carter. Ja se oli silloin, kun mä pelasin sitä, niin rupesin vähän nyhkiä siinä, mutta sen jälkeen jotenkin mä rupesin vaan kelaa sitä tarinaa ja kaikkea. Ja se oli ihan sickness must be purged! Tuonne hemmetin sickness must be purged. Vessapaperinessu, joo. Ehkä me nyt sit vaan jatketaan. Mulla ei oo kaveria täällä näin, kuka ei oo täällä arvostamassa mun taidetta. Mä luulen, että varmaan joku yrittää piirtää peniksiäkin tästä vaiheessa, mutta en tiedä, saaks nyt mitään selvää. Tai ehkä ne on luonut sellasen lumi-algoritmin, et se ei tunnista sitä, jos yrittää piirtää jotain säädytöntä. Mä nyt vaan jatkan. Mä olen ihan yksin. Mä olin kanssa silloin, kun mä pelasin tää ekan kerran, niin mä törmäsin parin pelaajaan silleen ihan nopeesti. Ja sit ne vaan lähti huitelee ja sit mä käveni loppuun. Ja oli se aika. Mitenkäs pelit männöö? No tässähän me mennään kohti valoa. Paljon mulla on aikaa? Okei, hei! Tämähän meni aika näppärästi. Mulla on ilmeisesti 20 minuuttia omalla slotillani jo aikana. Voidaan sitten vaikka turistaa ja katsoa loppuanimaatiota tämän jälkeen. Koska tää peli loppuu ihan just kohta. Mä oon nyt sitten ihan yksin. Mä voisin oikeastaan jättää tämän pelin kanssa tähän näin. Ja mulla jäisi tämmönen kiva wallpaperi. Mut ehkä meidän nyt täytyy hoitaa homma loppuun. Tää on just sopiva tämmönen 2 tunnin peli. Pistäisin mielelläni muita ihmisiä pelaamaan tämän pelin sen sijaan, että ne katsois vaikka jonkun tylsän elokuvan. Tää on ehkä vähän parempi. Joo, rupee siihen jalalla piirtää, että käykää katsomassa minun kissastriimiäni. Täällä on tosiaan kissa, joka on ilmeisesti antanut periksi kaikille. Ainakin painovoimalle. Aha, se meni ympäri. Kissakameran puolipuolelle, että sä saa koko ajan säätämässä, kun ne kissa pyörii ympäriinsä. Hei mustis. Ei sitä nyt kauheasti kiinni. Ja meillä on valo. Ottakaa sit myös ne nessut esiin, koska kohta tulee loppubiisiä siitä. Jun eka peli kerrallaan kristallislyys kaverin, joka pysyi rinnan loppuun asti, kävettiin vieressä valoa kohti. Yritä siinä pidättää itkua. Jep. Sit on kans achievement, jos pelaa suuren osan pelistä. Mä luulen, että se on ainakin niinku enemmistunnista kentistä pelaa saman companionin kanssa, niin siitä saa kans yhden trofin. Pikku mainos varmaan nostais tunnelmaa. Come watch me play video games and make stupid faces! Joo, eikö mun piirustustaidot tossa riittänyt muuhun kuin siihen sydämeen tai yhteen kukkaan. Mä yritin silloin, kun mä ekan kerran pelasin, yritin piirtää kukkia sinne, mutta ei en mä tiedä ihan onnistuiko. Ja siitä, huomatkaa tässä näin. Tossa on toi hautakivi tossa keskellä, siinä on tommonen riimu, joka hohtaa. Mä en itseasiassa huomannut tätä ennen kuin mun viimeisellä pelikerralla, ja nyt se meni pimeäksi. Mä en huomannut tota riimua ennen, ja nyt se on ihan pimeänä toi kivi. Mutta ja lähtee uusi sielu tulille. Yeah, exo. Yeah. Toi on mun naama, toi emote. Joku kaveri sen siitä otti kerran screenin jostain striimistä. Mä oon ihan tälleen. Siitä jäi sit emote. Kaikki kuolee. Kaikki on jo kuolleita.
Jep, elikkä se siitä. Nyt katsotaan loppuanimaatioita. Created by That Game Company. Ilmeisesti Sony siis tilasi That Game Companylta, ne tilasi 3 exclusive peliä, mitkä oli se Flower ja Flow ja sitten tää Journey, ja nää on tosiaan eksklusiiveja edelleenkin. Hei, Yuck Ducks, upee! Kiitos paljon seurannasta. Joo, mä rakastan tätä peliä niin paljon. Kun mä pelasin tämän ekan kerran, mä olin tässä kohtaa, kun rupes nää loppukrediittit tulla, mä olin ihan silleen Niagaran putoukseen, mä vaan niinku itkin valtavaa, että tää on kaunein peli, mitä mä oon pelannut. Ja tekstien jälkeen näkee, että keiden kanssa tuli tässä juosta. Oho, emoteja. Mä edes näe itteeni enää, apua. Myös Music Composed by Austin Wintory. Jos hakee sen artistin nimellä, niin löytää myös nämä soundtrackit. Ne löytyy Spotifysta. Siellä on myös semmoinen piano-soundtrackki. Niin kuin piano-sovitus-soundtrackki tämän pelin soundtrackista. Ja se on tosi jees. Myös suosittelen, jos käytätte Spotifyta ja tykkäätte pelimusiikista, niin kansi pistää bookmarkkeihin nämä soundtrackit. Never in Journey, joo. Mun oma teoriahan on, että nämä on jotenkin kaikki ne ns. Oikeat ihmiset tässä maailmassa oli noita valkokaapusia ja sitten siitä niiden sivilisaatio tuhoutui, mutta niin ne jotenkin luo tämmöisiä pieniä punakaapusia golemeita tai nämä jotain vähän tämmöisiä androidi- tai golemityyppisiä juttuja, jotka vaan jatkuvasti tekee tämän matkan uudestaan, mutta ei koskaan tavallaan riko sitä noidon kehää. On mun oma faniteoriani. Joo, tää ihku tää laulu. Kaverit tuolla mun oman streamin chatissa on, että ninjatontut leikkelee sipuleita pöydän alla. Joo, mä oon kyllä sen verran monta kertaa pelannut tälle, että mä ehkä en nyt just ala poraa, mut on vähän semmonen olo, että jos ei olisi parikymmentä tyyppiä just kattomassa, niin voisin ehkä vähän vapaasti poratakin. Niin joo, hei, onnellinen loppuun. Itse asiassa et saanut yhtään mitään aikaan. Kaikki on turhaa ja se vaan jatkuu ja jatkuu. Tää on niin ihan sitä väripalettia kaikki. Tää on miksi mä rakastan tätä peliä niin paljon. Hei, kiitos paljon seurannasta. Mä rakastan tätä väripalettia niin paljon. Mä rakastan muutenkin tosi aina esteettisiä pelejä, fiilistelypelejä. Mä oon aina ihan yhtä innossani tästä. Mä tuntuu suomeksi striimaan, että täytyy sanoa, että ei multa ainakaan varmaan juttu on loppunut. Jaa, uskohan tää. Mä toivon, että mun jutuista ei jotain saanut selvääkin. Yleensä mun siis tosiaan homma juttu polvelee. Mä vaan silleen juttelen ääneen, mitä ajattelen. Joskus saatan joutua vähän sitä katumaankin. Kattokaa oranssia, mä rakastan oranssia. Oranssi on mun lempiväri. Mä en ikinä käytä oranssia missään, mä rakastan katsella kaikkia oranssia. Mieri loppuu, perkele. Mun täytyy. Ehkä mä kello vasta 10 kohta, niin mä voin pistää nieriä tulille pelaa vaikka pikkasen eteenpäin siitä. Loppujen saa taas aloittaa alusta. Jep. Iltapala nopsaan kaveran mukaan keittiön nopeulämpärit. No keittiöstä puheen ollen, mun täytyy tehdä joku keittiöstriimi taas. Mä oon pari kertaa, mä oon tehnyt mämmistriimin, mistä syötiin mämmiä ja pashaa, se on pääsiäisenä. Mä oon tehnyt pizzastriimin, mistä mä tein pizzaa. Ja sit mä oon tehnyt Taisin tehdä lihapullia mun viime striimillä. Siitä pari viikkoa nyt. Tein lihapullia ja perunamuusia ja ruskea kastiketta. Se oli sellainen, jes, tää on tosi kiinnostava. Mä taisin tehdä joku keittiöstriimi, mutta ehkä mä voisin kokeilla tehdä niitä Omar suklaa. Ei, mitä nää on? Ei suklaapaloja. Omar mokkapaloja. Mä löysin reseptin Omar makuisista mokkapaloista. Mä sanoin, että mun täytyy tehdä noita. Täällä on lopputeksi. Nyt me nähdään. Nyt pitäisi tulla lista, että keiden kanssa mä oon käynyt pyörimässä. Nier pitäisi pelata, niin mä oon pelannut sen C-loppuun, et sit ois vielä D ja E vissiin tarinan puolesta. Oho, yksi pelikerta ja törmäsin aika moneen tyyppiin, mutta onko tässä ketään tuttuja? Eikö oo sano mulle mitään? Omaria vaan kaikkeen. En tiedä vielä. Lipi, mä ajattelin, että mä kysyn sulta tai Arikselta tai joltain, että ihan vaan silleen äkkiä niinku privassa. Että hetkinen, koska mä tiedän, että siinä oli C-pelikerralla aikana oli ainakin 2 valintaa, mitä mun piti tehdä. Niin mä veikkaan, että D on varmaan ainakin jompikumpi niistä valinnoista, että mä valitsin jotain muuta. Okei, se viimeinen valinta siellä ihan niin kuin lopussa. Okei, siitä toinen, niin sitten tuli se seuraava. Okei. Koska siellä oli yksi toinen valinta aiemmin, mutta mä en itse asiassa... mä otin sen, että säästä henki.
Niin, mä menin sillä, mä en tiedä onko siinä merkitystä, mutta en halua tietää. En halua tietää, no spoilers, mä pelaan sen vielä loppuun myöhemmin. Mut hei, nyt alkoi uusi aamu. Tää on, että New Journey, halutaanko me aloittaa uusi? Ei tässä kyllä kauheasti aikaa, seuraava striimaa alkaa aloittaa varmaan tuossa viidemmin, on päästä, nyt voidaan ehkä vähän turista tässä sitten. Niin wow. Elikkä hei, oli itse ensimmäinen striimi kokonaan suomeksi, enemmän tai vähemmän. Ehkä saatiin jotain aikaiseksi. Tuli kyllä semmoinen fiilis, että hirveän monta eri companionia tuli, mutta kukaan niistä ei jäänyt mun kanssa. 11 minuuttia. Mulla se, kato, se onkin 49. Mulla on joku selaimen kello on eri ajassa kuin Windowsin kello. Tää on jännää. Mut joo, siinä oli Journey-striimi. Mitäs tykkäsitte? Yleensä tosiaan striimaa siis Final Fantasy 14, mikä on tää Squarein toinen Final Fantasy MMO. Mä oon sitä pelannut 3 vuotta. Mä striimaan sitä silleen 3 kertaa viikossa. Ja sitten yleensä perjantaisin on aina jotain yksin peliä. Eli mulla on viime aikoina mä pelannut Bayonettaa ja sit mä oon pelannut no tosiaan ne Nierit. Ja sit aiemmin tänä vuonna vetäsin Ikon ja Shadow of the Colossus. Pelasin ne Pleikka 3:lla. Mulla tosiaan, mä en oo ite ikinä omistanut Xbox 360 tai Pleikka 3:sta. Mulla niinku se aikakausi peleistä jäänyt kokonaan paitsi. Sen takia mä pelasin tänkin vasta viime vuonna ekaa kertaa. Mut nyt mulla on kaverit Pleikka 3:lla lainassa ja sit kasa pelejä. Hei Jamppa, kiitos myös seurannasta. Niin, kasapelejä lainassa, niin mä oon nyt päässyt just pelaamaan näitä helmiä, mitä mä en oo aiemmin pelannut läpi. Menee ekaksi suosikin pelit, mitä muita top 5 listassa. Tää ei oo ehkä niinku mun numero, mä sanoisin, että tää on ehkä numero 2 mun all time suosikkipelilistassa. Tosi se mun top 3 on vähän semmonen fluidi, että ne on kaikki aika tasavero. Mulla on Vagrant Story, leikka ykkösen Vagrant Story. Se on niinku ehkä, että mä sanoisin, että se on mun numero 1 suosikkipeli. Päivää, kuka soittaa? Shadow of the Colossus. Kaine soittaa taas. Shadow of the Colossus. Sitten tämä. Top femmassa olisi sitten ehkä myös Nier Automaatta, vaikka en ole vielä pelannut sitä loppuun. Ja sitten, en mä tiedä, ehkä Final Fantasy 8. Se oli eka Final Fantasy, minkä mä pelasin, niin ehkä mun täytyy antaa sille pojoja. Ilkeän näköinen osu kukkoset tämän pakon. Hei, tuliks Suomella joku maali? Minähän en siis seuraa. Hei Anture, kiitos myös seurannassa. Kiitos paljon. Elikäs, onks toi losukka vai iotsukka? Kiitos seurannasta myös. Elikkä mä taidan tässä kääriä hommia kasaan, vedän itseni vähän isoksi. Moi. Mä pistän tän pelin sille, mä voin itseasiassa vetää tuon OBS:n tohon päälle. Automaatto vika loppuun aika. Joo, mä olen kuullut, että se rikkoo ihmisiä. Ihmiset menee rikki, kun ne näkee sen viimeisen. Et saa nähdä. Saa nähdä. Elikkä mä taidan tästä kohta lopetella. Joo, joten kiitos kaikille tosi paljon siitä, että olitte käymässä. Mä pistän end creditit. Nää creditit ei toimi ehkä ihan maailman parhaita nyt, kun mä en oo mun omalla kanavallani, mut niitä pitäisi kerrata mun viimeisimmät Okei, se ei näytä viimeisiä supeja, koska supet ei tullut, kun mä olin striimaamassa, mutta näyttää ainakin viimeiset seuraajat. Kiitos paljon kaikki uudet. Mene pois. Mene, sori, mulla tulee näitä overlay-kakkoita koko ajan. Mutta hei, kiitos kaikki tosi paljon. Oli hauska tavata. Meisi yrittää hengaa vielä vähän enemmän Suomi-stream-jutussa. Mä oon vähän huonut omia juttuja enimmäkseen. Oli tosi hauskaa. Toivottavasti tykkäsitte tästä pelistä. Joo, leppusaa. Mä yritän vähän tällaisia leppusia peliä. Mä en yleensä rakee, paitsi silloin kun mä rakeen paskoissa raideissa Final Fantasy 14. Sieltä tulee vähän suolaa ja rakee välillä. Mutta ei yleensä. Yleensä ne on tällaisia chillei pelejä, missä me katsotaan. Issat on hienoja. Ja Journey. Joo, mut hei, kiitos tosi paljon. Hyvää yötä, meitsi menee tästä. Ehkä pelaa vähän Nieriaalta, tekee ainakin sen voikkarin käymään vessassa, koska joo, vähän on istuttu täällä jalat ristissä. Kiitos matkasta ja nähdään teitä Discordissa ja Twitchissä ja niin päin pois. Hyvää yötä kaikki ja seuraavat streamit tulee. Toivottavasti on hyvät streamit siellä sitten taas. Kiitos ja nähdään.